Tervetuloa mukaan jäämurtojen viimeiseen liiga-ennakkoon. Tämä on 5 viimeistä joukkuetta käsittelyssä ja vuorossa on HPK, TPS, Espoon Blues, Helsingin IFK ja Lahden peli kans. Ja tunnetusti jäämurtojen kova kolmikko Iiro Lampinen, Kalle Holmberg. Terve. Ja Heimo Kaukonen on mukana. Moi. Ja tosiaan lähdetään aloittelemaan tuolta Hämeenlinnan suunnasta, ja luonnollisesti maalivahdipelistä yleensä ollaan aloitettu. Niin, voittavaa kokoonpanoa ei vaiheta, eli samalla sydämillä mennään, ja HPK 2 maalivahtii Joni Myllykoski sekä komeetan lailla viime kaudella noussut Juuse Saros. Heimo tuntee nämä meidän nuoret parhaiten, niin miten olisi pieni syvä analyysi Juuse Saroksesta? Kyllähän Juuse Saroksen, että ei voida kaverin voida puhua enää palkintokaapista, vaan enemmänkin palkintohuoneesta. Sillä on voittanut oikeastaan jokaisessa ikäluokassa ja jokaisessa sarjassa, niin melkein ihan mitä vaan palkintoja löytyy. Parhaan pelaajan palkintoa, parasta maalivahtia ja niin edelleen. Ja on kehittynyt räjähdysmäisesti joka vuosi, että on pystynyt aina ottamaan ylemmän sarjaportaa haltuun ja ei jättänyt myöskään sitä tekemättä viime kaudella, vaan otti välittömästi itselleen ykkösmaalivahin paikka HPK:ssa ja sitten myös lopulta alle 20 kisoissa torju sensaatiomaisesti Suomelle kultaa ja kyllähän sieltä nyt Ruotsin direktoraatti sitten varasti sen palkinnon Sarokselta ja antoi sen ruotsalaiselle, mutta ihan älytön kausi kyseessä, että vaikka pituutta on nykymaalivahdille todella vähän, että vaan 1,79 m, mutta koko muu tekniikka on ihan huippuluokkaa, että jäässä liikkuminen, kaikki hanskat, torjunta ja niin edelleen, peliluku, pelisilmä, mistä hän kehuttuu vähän joka puolelta. Niin et, ja kyllähän sitten kaikki muistat vielä se viime loistokausi, niin palkittiin vielä matkalla MM-kisoihin, ja oli siellä tosiaan vaikka vain kolmas maalivahti, mutta silti harva 18-vuotias pääsee sitten maajoukkueen mukaan. Joni Myllykoski sitten on puolestaan HPK:lla kakkosmaalivahti. Että viime kausi Myllykoskella meni Italiassa Vipiteenon riveissä, mutta sitä ennen on kuitenkin löytyy liigatausta ja on osoittanut, että on ihan kelvollinen maalivahti. Liiga ja on varmasti hyvä paikka ja Sarokselle. Et on pelannut Jypissä aiemmin ja koppi on tarttunut ihan mukavasti. Ehdottomasti yksi HPK-vahvuuksista on maalivahtipeli. Myllykoski viime kädessä Jypillä joutui vähän hankalaan tilanteeseen, että se on hyvä kaus alla, mutta sitten joutui toisen maalivahdin kanssa taistelemaan siinä kohdassa sitten suoritukset ailahteli liikaa. Ja viime syksynä Italiaan sitten matka toi. Mutta on sen viime playoffeissakin, niin se on kyllä huikea nähdä, että just Saroksella noi kovimmat paikat sytyttää pelaamaan. Et vaikka on nuoresta maalivahdista kyse, niin ei silti pää huima kovissa paikoissa. Ja nyt iso kysymys onkin, että onko tämä viimeinen kausi Suomessa. Tiedetään, että Näsvillessä Pekka Rinne on vankkumaton ykkös maalivahti, mutta lähdetäänkö Sarosta ajamaan sitten Farmin kautta sisään? Ne on isoja kysymyksiä, mutta tästä nyt huimakausi, niin kyllä siellä alkaa Näsvillessäkin hymylä levenee tuota korvia kohti, kun Juuse painaa nollapeliä ja voitosta voittoa menee, niin kyllä tämä on tärkeä kausi Juusellekin. Että ihan tulevaisuutta ajatellen, että nyt se pitää ottaa se huippumaalivahdin paikka ja liigan ykkösmaalivahti tehtävä on ihan hyvä niin kuin osviittaa antava, että onko nyt oikeasti pääkoppakin valmiina siihen. Saroksella on vähän eri lähtökohta, miten lähtee kauteen. Niin kuin sanottu, että on aina otettu se seuraava niin kuin sarjaportaa niin kuin todella näyttävästi haltuun, mutta nyt lähtee niin kuin selvästä tähtimaalivahtistatuksessa liikkeelle tähän kauteen. Että siellä on varmasti muut joukkueet ja valmentajat ja videovalmentajat skoutannut Saroksen vahvuudet ja heikkoudet, että miten ne pystytään sitten niinku pelaamaan niinku Sarosta vastaan noi tilanteet.
kyllä siellä Näsville johto tosiaan varmasti mietti, että jos nyt tulee samanlainen nappikausi alle kuin mikä oli viime kaudella, että mitä opittavaa Saroksella enää sitten pelata niin kuin tämän kauden jälkeen siellä. Rinne tosiaan tulee vielä muutaman vuoden olemaan niin kuin tähtimaalivahti, että jopa ihan top 5 taso maalivahti NHL:ssä, että siinä, no siinä on sitten rauhassa aikaa kehittyä ja siinä oli sitten paikka, kun Rinteellä alkaa kuitenkin vuosia olemaan päälle 30, niin nousta sitten seuraavaksi Näsvillen tähtimaalivahiksi. Mutta siitä pakistoa ja nostetaan kuitenkin ekana viime kauden sensaatio, Craig Sira, ylös. Ei ole ottanut varmaan kukaan Sirasta, kun hän tuli HPK:hon, että jälki olisi noinkin kovaa. Ja yksi isoin, miten ainakin hyvien pisteiden ja peljastuksen jälkeen, niin muistetaan alkukaudesta, kun Ramsey Abid pelin jälkeen kävi tööttäämässä Siran jäähän. Mutta tosiaan Norjan liigasta liigaa ja pistetaso oli 25 pistettä nyt viime kaudella. Ja, niin se on aika, että verrataan kuitenkin tuohon Norjan liigaan. Että taso on kuitenkin aika paljon kovempi. Joo, kyllä mä sanoisin, että Sira on tällä hetkellä niin kuin isoin puolustuspään pelaaja HPK:lle, että sen verran niin kuin mitätön tai vähän sanotaanko heiveröinen on toi muu kalusto tai alapään kalusto tuolla HPK:lla, että isot odotukset on Siralle, että pelaa myös nappikauden tälläkin vuonna, että iso vastuunkantaja kyllä. Tosiaan Sira, todella hyvä hankinta Norja Frisk Asker-joukkueesta, siitä Janne Laukkaselle erityiskiitos HPK-osalta, että todella hyvä löytö tosiaan. Ja niin kuin äsken mainittu, Siran jälkeen se puolustus muuttuu sellaiseksi tasapaksuksi, että ei ole ketään sellaista, kuka pomppaisi niin kuin puolustuksen nimilistalta eteen. Muutama kehityskelpoinen pakki siellä löytyy, Juuso Vainio, joka on pelannut muutamat alle 20 kisat, on sellainen hyvä, no se on varma peruspakki, jolla varmasti on vielä potentiaalia nousta ylöspäin. Aleksi Laakso on jo muutaman vuoden pelannut liigassa, ensi Bluesi-riveissä. Siellä näytti ihan hyviä otteita, mutta ei kuitenkaan onnistunut lyömään itsensä lopullisesti läpi sieltä. Sitten sieltä siirtyminen HPK:hon. Vastuu on vähän kasvanut siellä ja nyt olisi tarjolla vähän isompaa roolia ottaa. Toissa kaudella HPK:ssa ihan hyvät pisteet siellä ja hyvä kausi. Et ei ihan samanlaiseen rooli pystynyt ottamaan viime kaudella, mutta nyt siinä olisi paikka ottaa sitten. Sitten Joni Tuulola, pitkäaikaisen HPK-puolustaja Marko Tuulolan poika, et kävi tekemässä jo viime kaudella liigauransa avausmaalia varsin komealla tavalla vielä. Siinä on myös kanssa sellainen nuori kehityskelpoinen puolustaja, joka pystyisi varmasti muutaman kehitysaskeleen ottamaan ensi kaudella ja jopa ottamaan vakituista paikkaa HPK:n puolustuksessa. Mutta itse kuitenkin nostaa entisen U20 kapteeni Jyri Niemen, että jännä nähdä, mihin kaveri urakehitys on mennyt. Että 3 kautta Saskatoon Blazesissa, VHL-liigassa, ihan mukavin pistein puolustajalle. Sen jälkeen 2 vaikeita AHL-kautta ja jopa ECHL, eli Farmin Farmista tullut käytyy. Ja tosiaan viime kaudella sitten takas HPK, mistä lähti maailmalle. Et Niemestä kuitenkin odotettiin, että hänestä voisi tulla jopa NHL-puolustaja. Mutta sitten just näin aikoina, kun olisi pitänyt AHL se paikka ottaa, niin tilanteet sitten meni silleen, että Farmin mentiin. Hänelläkin on tietyt rajat omassa liikkeessä, esimerkiksi luistelu on kulmikkaan näköistä. Mutta hän on kuitenkin raameja, osaa käyttää nyt hyväkseen kamppailussa. Mutta vielä on odotettu ainakin liigatasollakin nyt, että hän pystyisi näyttämään johtajuutta. Kuitenkaan ikääkään ei vielä liikaa ole. Sitten nostaisin kuitenkin vielä Petteri Nikkilä, joka ilahdutti viime playoffeissa varsin kärppäsarjassa rohkeilla peliesityksillään. Uskaltaa pyytää kiekkoa, jakaa sitä, että olisiko Nikkilä semmoinen potentiaalinen ehkä ainakin omissa silmissä, joka voisi läpimurron tehdä tuosta HPK:n hyvästä
hyvin kapeasta puolustusmateriaalista. Mutta isoin ongelma mun mielestä HPK:n puolustuksessa nyt on, ei ole nämä nuoret kaverit, vaan nämä vanhat jyrät, Ossi Petri Grönholm, jonka parhaat päivät on mennyt aikoja sitten, sekä Antti Bruun, joka nyt on selannut vaikka missä seuraavassa viime vuosina. Niin, no toi materiaalin kapeus tulee vastaan, että ei sille nyt pakko sinne kentälle on aina joku laittaa, ja nyt taloudellinen tilanne ja ehkä toi veto tonne ei ole niin kova niin kuin maalivahdella, että ehkä sinne pitäisi saada Kari Lehtosen kaltainen puolustusvalmentaja, niin ehkä olisi sitten enemmän imu tonne Hämeenlinnan puolustuspäähänkin. Mutta ainakin pakko, se on pitää sanoa, että ainakin tällä kaudella on niin kuin paikkoja siellä puolustuksessa, että hyvillä lähetyksillä pystyy saada sen kuusikon paikan ja vielä paremmilla niin tehdä sen läpimurra. Nyt ainakin varsinkin nuorelle kaverille annetaan nyt mahdollisuus siihen, että nyt te voitte syöstä nämä vanhemmat konkarit, mitä nyt ei monia tässä joukkueessa valitettavasti ole. Mutta puolustus varmaan nyt on aika pikkuhiljaa paketissa, niin Heimo voisi varmaan aloittaa hyökkäyksestä. Kyllä, eli HPK-hyökkäys, että muutama todella mielenkiintoinen hankinta kesäaikana, eli joista varmaan ykkösenä tulee aikana Boston Bruinsin ensimmäisen kierroksen, jopa 8. varaus, Jack Hamill, kesäaikana HPK. Viime kaudella pelasi Vancouverin farmijoukkueessa Utica Cometsissa 21 peliä sieltä KHL Barys Astanan riveihin ja nyt sitten kesällä HPK. Niin kuin varaus osoittaa, on potentiaalia on. Ja ei ne, vaikka kuinka ei NHL-ura aukeasi, niin ei ne taidot sieltä katoakaan. Että on potentiaalia olla kova tekijä liigassa. Et hieman pieni kokoinen sentteri, että mittaa vain 1,80 m pitkä, mutta on taitava pelaaja ja niin kuin hyvällä peliälyllä, että se tuo varmasti Ville Viitaluoma siirtyessä pois, niin tuo varmasti uutta terää sinne ylivoimapeliin. Ja sitten yksi pelaaja, joka sitten siellä ylivoimalla sitten saattaa rankasta niitä vastusta jo, Eero Somervuori. Viime kaudella oli pettymys IFK:ssa, mutta sitä edellisellä kausella teki pisteitä varsin näppärästi. Ja nyt olisi sitten, rooli olisi vielä isompi HPK:ssa, jossa tämä hyökkäyskalusto nyt ei nyt mitenkään niin älyttömän kova olisi, että sieltä ei niinku paikkaa jopa ykkös, ehkä minimissään kakkoskentässä. Totta kai peliesitykset ratkaisee, mutta aina kyllä Somerovarista tulee saamaan paikan niistä kärkiketjuista kauden aikana. Pakko lisätä tuon Jack Hamillin vielä, että hän tosiaan viime kaudella oli Astanassa ja Raipen lättykoulussa, että kuitenkin Hamill tunnetaan kuitenkin ylivoiman moottorina, niin saa nähdä, että onko Raipe pystynyt antaa hänelle jotain uusia avuja omaan pelaamiseensa. Mutta tosiaan on tämä hyökkäyskin niin valitettavasti hyvin kapea, että nytkin kaverit, joilta voidaan ottaa jotain, niin nuorehko Ville Järveläinen, 21-vuotias mikkihiiri, niin pituudeltaan menee kyllä joka tilanteessa, vaikka ei pituudella pilattu. Ja ainakin hän on viime kausina ilahduttanut positiivisilla peliesityksillään, niin just tämä kapea materiaali antaa mun mielestä Järveläiselle esimerkiksi ison mahdollisuuden nousta nyt sen parrasvaloihin. Ja miten taas Saku Salminen, joka on lainalla sitten Jokereissa, voimahyökkää ja tapainen hyökkää, ja että saako sitten millaisen roolin, juttuuko alempien ketjuihin vai saako sitten jopa kahdesta ensimmäisestä paikana. Mä mielenkiinnolla seuraan myös Tuomas Vänttistä, joka on niinku kaveri, joka pelaa joka vaihdossa omalle joukkueelle ja aika puolustus niinku mielinen kaveri kumminkin ja menee laukausten eteen, niin kyllä noin nyt sytyttää joukkuetta, niin ja on muutenkin tosi värikäs persoona ja ehkä ne tehotkin alkaa nyt taas löytymään, niin kyllä siinä on kans yksi, johon voi kulmakiveksi sanoa ton HPK:n hyökkäyspäätös. Mutta vielä jos nyt jonkun poimisin, niin nuorista hyökkäistä just Eetu Ville Arkiomaa, niin ollut harjoituspeleissä aika ennakkoluuloton peliä pelannut. Että nyt nähdään, että riittääkö fysiikka sitten aikuisten peleihin.
Mutta viime playoffeissa tosiaan kuitenkin pääsi pelaamaan jo liigaa. Sitten taas jännä nähdä nyt Juhani Asu, joka nyt on ikuisuuden lukossa ollut, että terävä rannenlaukaus löytyy. Nyt olisi ehkä sitä rooliakin enemmän tarjolla kuin mitä lukossa oli. Jos pitää vielä yksi, eli miten onnistuu HPK-tuorehankinta Slovakki Marek Videnski, eli Sanjase Sarksin organisaatiopelaaja. Viime kaudella pelasi AHL:n puolella Worcester Sarksissa ja pääsi lopulta myös Slovakian lopulliseen MM-kisaryhmään. Pituutta löytyy yli 1,90 m ja on tarjolla isoa roolia HPK:ssa, jossa varmaan kärkisentterit menee Hamil Videnski kaksikolla eteenpäin, että siinä on vaikeita muiden sentterien nousta esille siinä, että miten ne sitten sopeutuminen eurokentillä. Niin kuin tuli jo mainittua, Hamil pelasi jo siellä Astanassa viime kaudella, että nyt tosiaan Videnski niin tulee ensimmäistä kertaa sitten pitkään aikaa, kun siirtyi Sanjosen organisaatio Pohjois-Amerikan puolelle, mutta todella nuori pelaaja, ei ole kuin 24 vuotta ikää, että onkohan nyt HPK-skouttausosasto ollut sitten yhtä hyvin hereillä tämän asian kanssa kuin sitten Siran kanssa. Et toivottavasti HPK-kannalta Videnski on sitten on niin kuin hyvä hankinta siinä. Alkaa varmaan olla HPK-paketissa, niin siirrytäänkö pikkuhiljaa sitten Suomen Turkuun? Turkuun, joka kanssa oli tosi aggressiivinen näillä kesämarkkinoilla, että jälleen. Niin no, nyt on löydetty joku pankki ryöstetty, meinaan on melkoiset vahvistukset kyllä saatu Turkuun tulevaksi kaudeksi, että kerta heitolla niin noustiin aika monta pykälää tässä odotusarvoisessa menestysarvioilla, että kyllä nyt tulee ihan playoff-joukkue tästä näillä hankinnoilla heti mieleen. Onhan tämä käsittäminen, että miten niin kuin Pepsi on saanut nämä jätket tänne riveisiä. Monta kautta semmoista ihme poikkelehtimista. On kovin kalliit jätkiä, niitä myydään kesken kauden ja ihme säätöä pelaajilla ja joukkueella. Pelaajat sanoo, että joukkue myö, vaikka mä halunnut. Mutta silti, että tämä imee niin kuin näin kovia jätkiä. Teemu Lassila, Petteri Nummelin, Simon Gyspers, Jakub Nakdalal, Ryan Lass, Radek Smolenak. Niin onhan tämä, niin kuin, mitä siellä Turussa tapahtuu. Mutta siitä on varmaan hyvä siirtyä maalivahti Teemu Lassilaan suoraan, ellei heimolla tähän jotain vielä yleisesti Tepsistä. No, tuohon, että mitä, niin Fredrik Norranat varsin kovin sanoin niin kuin viime kauden aikana kritisoi TPS, että sinne tultiin vaan pelaamaan, että TPS ei ollut menestyvä joukku, että miten, no, ei nyt harvoin yksittäisen pelaajan panos, mutta Norrana nykyinen maalivahti valmentaa sen verran isossa roolissa ja isossa asemassa TPS:n puolella, että on varmasti ottanut valmennusjohdon ja koko muu TPS-johdon niin kuin sellaiseen pitkään puhuttelua ja sitten siinä aikana sanonut, että TPS:stä tehdään nyt menestyvä joukku, että sellaista viime kauden kaltaista läpsyttelyä ei katsota, että Norrenan piti tosiaan jo viime kaudella olla se maalivahtivalmentaja, mutta niin vaan joutui itse tolppien väliin, että sen nyt TPS ilmeisesti halusi niin kuin välttää. Mut kertoo aika paljon, että Norrena viime kaudella mappi yhden mennessä haastellut sanoi, että se viimeinen peli Oulussa, minkä he pelasivat Kärppien vastaan, niin että Kärpillä on enemmän haastetta omissa treeneissä kuin tämmöiset paskajoukkoet vastaan, joka ei halua tehdä mitään kentälle. Niin siinä niin kuin näki, miten pettynyt Norre oli niin kuin omaa seuraa ja koko joukkueeseensa. Että varmasti niin kuin seuralegendalle kova paikka, että monen vuoden Eurooppa ja NHL kaukalodin jälkeen tuut takaisin sinne ja hommat ihan päin puuta. Joo, kyllä nyt on erilainen, selvästi erilainen lähtökohta tähän kauteen. Nyt on selvä ykkösmaalivahti Teemu Lassila.
nuoret Kristian Järvinen ja Kalle Hokkanen tuolla tuurailemassa. Et kyllä nyt on niinku selvästi laitettu hommat niinku järjestykseen. Et kyllä tästä niinku Lassilan hartioin lepää tuo maalivahti pelaaminen ja kyllä se on ymmärrettävää, että jos hankitaan tuollaisia hyökkäystaikureita, niin ei nyt maalivahteikaan nyt hirveästi pysty niinku monikossa ostamaan niinku huipputasoa. Että kyllä Lassilaan on laitettu ne rahat kiinni, mitä maalivahtiosasto saa. Ja kyllähän Lassila on osoittanut liigassa, että pystyy Metsolan tavoin pelaamaan useamman pelin runkosarjassa. Että kolmella täydellä kaudella HPK:ssa pelasi kahdella kaudella 54 peliä ja yhdellä kaudella 56 peliä ja sitten siihen pudotuspelit päälle. Että Lassila nyt varmasti katsottu sen, että Lassila on kovan fysiikan vaava maalivahti, että pystyy kans hoitamaan sitten sen pitkän kauden kunnialla ohi. Ja Kalle Hokkanen ja Kristian Järvinen niin on sitten pari nuorta kehittyvää maalivahtia, ketkä pystyy ainakin sen muutaman pelin hoitamaan. Et Järvisellä hyvä viime kausi KK:ssa Mestiksen puolella. Pelasi siellä ihan mallikkaasti ja Hokkanen nyt on noussut kaikessa hiljaisuudessa ihan oma ikäluokkansa niin kuin maajoukkueeseen, että taistelee ihan lopullisista paikoista. Tai no nyt sitä kolmosmaalivahin paikasta, että kun Juuse Saros ja Ville Husso niin on selkeät ykkönen ja kakkonen, että tehnyt hyvää kehitystyötä niin kuin nyt tässä vuosien ajan. Pitää huomioida Lassila viime kausi, ainoastaan 21 peliä runkosarjassa, no plus 12 peliä sitten SHL playoffeissa. Mutta kuitenkin nyt CHL-pelit, mitä nyt on 4 alla, niin kuitenkin torjuntaprosentti 94,5 ja 1,7 päästöjen maalin keskiarvo. Okei, tiedetään, että CHL on ehkä huono mittari, ainakin alkulohkon suhteen, koska siellä on joukkueita vähän mistä sattuu liigoista. Mutta kuitenkin nyt Lassila on vaikea viime kauden jälkeen osoittaa, että hänelle tarttuu kiekko. Ja hän pystyy liikkumaan maalilla erittäin hyvin. Mikä Lassilasta on jäänyt eniten mieleen, että tuleekohan TPS häviämään yhtään peliä voittomaalikilpailussa, kun Lassila on maalissa, kun 2011 MM-kisoissa en ole koskaan nähnyt maalivahdilta niin jäätävää työskentelyä rangaistuslaukauksissa, kuin mitä Lassila esitti silloin Venäjää vastaan. Et se on hyökkäillä tosi paha paikka, kun maalivahti ei tee mitään aloitetta, että odottaa, ja sitten kylmän viileesti sitten koppaa sen vedon, että on varmasti paras näkemäni maalivahti, kuka niin näissä rangaistuslaukauksissa. Ja tämä on niin kuin helppo vastaus, että ei tarvitse miettiä kahtaa kertaa, kenet ottaisi sitten sinne, varsinkin liigatason maalivahdeista. Mutta siitä on hyvä siirtyä toiseen perusturkulaiselle, eli Kallella oli vissiin väliin joku vielä. Niin, on unohtunut aika hyvin, että Teemu Lassila on myös maailmanmestari, että Suomi on joku 2 kertaa sen maailmanmestaruuden voittanut ja ei varmaan tarvi sanoa, että kumpana vuonna Lassila oli sitä voittamassa. Et on kumminkin nähnyt kovia paikkoja, että mä uskon, että siellä on niinku pääkopan välissäkin niinku rutiini ja se taitotaso ja halukin olla siellä kärki maajoukkojen peleissä. Et ihan kova hankinta Lassilla kyllä tulee olemaan, tai onkin PPS:lle. Sitten on hyvä siirtyä sitten Petteri Nummeliin, joka nyt vihdoin pääsi yhden harhakauden, niin sanotun turkulaisten mukaan harhakauden jälkeen takaisin kotiin. No Petteri Nummeliin taitoja ei voi kiistää. Sveitsin liigasta 467 pelattu runkosarjaottelua. 496 pistettä, reippaasti päälle piste per peli. Playoffeissa 101 peliä, 126 pistettä. Hän on pelannut kuitenkin lähemmäs toista sataa ottelua NHL, josta nyt suurin osa meni hyökkäjän paikalla. Mutta isoin kysymerkki Petun kohdalla, Numpan kohdalla on kuitenkin se, että miten hän jaksaa. Palkkaa älytön, mutta viime kaudellakin nähtiin, että otteluiden keskiarvopalkaksi tuli
aika kova, koska loukkaantumisia nyt on ollut paljon viime aikoina ja viime kaudella varsinkin. Kestääkö paikat? Tosiaan Nummeli osoitti viime kaudella olevansa kiekollisesti ihan älyttömän hyvä, että pudotuspeleissä nyt tulee näkyvi ensimmäiseksi tuo 10 pudotuspeliottelu ja sitten siellä 10 pistettä ja se oli aina vaarallinen. Esimerkiksi Tapparaan vastaan, että ne pelit, missä Nummeli ei pelannut, niin oli niinku sieltä katos oikeastaan se Rauman Lukon se avauspelaaminen, se katos melkein täysin, että siellä Nummeli auttoi, edisti sitä todella paljon. Tosiaan, että miten on päässyt Nummeli vetämään kesäreen, että millaisessa kunnossa kroppa on, Suikkanen on todella hyvä valmentaja, sitten kun siihen lisätään vielä Mikko Haapakoski siihen apuvalmentajaksi. Tietotaitoa siellä löytyy TPS-valmennuksessa, mutta sitten juuri se, että ikää kuitenkin Nummelinilla on jo 41 vuotta ja sieltä tulee 42 vielä marraskuun lopussa. Se nyt näkee tuossa Nummelini, että on kuitenkin kokenut pelaaja tietää, miten sitten, että milloin levätä, milloin sitten vetää sitä reeniä. Että kyllä mä uskon, että Nummelin tulee pelaamaan hyvän kauden, mutta tulee olemaan myös sivussa semmoisen kymmenisen peliä melkein jopa varmasti, että ikä ei tule yksin, niin kuin näin voisi sitten sanoa. Muista nyt tällaista muista hankinnoista, niin Jakub Nagladale, eli tsekkiläinen, että 26-vuotias pakki, että siellä KHL-akkonen HC Leprahan pelaaja, että ihan, löytyy ihan kokemusta jopa sekin MM-joukkueestakin, että ei ole mikään sellainen turha kaveri näin sanotusti. Myös sitten Ilveksen Simon Gysberg, joka tuli Ilveksestä, isokokoinen pakke, viime kaudella pelasi todella hyvin. Et sitä Toronto Farm-joukkueessa, että todella kova hankinta jälleen tältä TPS-johdolta. Sitten vielä jos tällainen liigajyrä, että mihin pystyy Markus Seikola. Viime kaudella aika vaisuja otteita oli todella paljon loukkaantuneena. Myös peli, sitä ennen Pelikanssissa, että oli 2011-2012 ensimmäisellä kaudella Pelikanssissa todella hyvä. Mutta sitten seuraavalla kaudella, niin taas ei ollut, vaikka pisteitä nyt sattui, niin oli kuitenkin aika vähän kankehko olonen ja sitten se vaan lähinnä sitten näkyi myös sitten viime kaudella, että miten on saanutkin treenattua nyt kesäaikana, että kuitenkin potentiaali on sen verran, että kun laukaus on sellainen ja jos sillä on Nummelinin kaltainen maestro siinä vieressä ylivoimalla ja sitten muutenkin kovia hyökkää niin kuin Ryan Lassi ja kumppanit siellä hyökkäyspäässä, että kyllä sinne siellä aukeaa niitä vetopaikkoja Seikolalle, kun esimerkiksi ylivoimalla siellä on aina yksi pelaaja vapana, niin kyllä sieltä joku sitten vapautuu siihen maalintekoon. Tiukkaa fakta, mutta silti Seikolalle ei ole mitään asiaa top 4 pakistossa. Sillä on kuitenkin sen niminen kaveri kuin Steven Seiko, jolla viime kaudelta 17 pistettä 60 otteluun. Kuulostaa huonolta. Alukaus oli loistava Seikolla, niin kuin koko TPS:llä. Mutta sen jälkeen, kun homma rupesi päivittäin tekeminen hajosi seurassa, niin sen jälkeen rupesi silläkin peli niin kuin katkeilemaan. Mutta ehdottomasti Seikolla saa näyttöpaikkoa, varsinkin kun Nummelin on poissa, mutta silti hän ei tule neloseen millään mahdu. TPS on kuitenkin positiivinen ongelma, että siellä on kuitenkin heittää sitten peruspakkien isä ja äiti, turkulaiset tai velimatti Viittasmäki, joka varmasti on vakiokokoonpanossa, sekä sitten nuori Mikko Lehtonen, joka pelasi viime kauden Mestiksessä tutoa, ja hänkin on myös viime kisojen nuorten maanmestareita. Niin, tuossa on 90-luvulla syntynyttä puolustajaa, että siellä on todellakin nuoruuden intoa ja älyttömästi pelivuosia vielä jäljellä, että onko tämä ehkä vähän liian kokematon sitten top 4 jälkeen nämä pakisto, että siellä on oikeasti tosi nuorta kaveria verrattuna niinku muihin liigajoukkueisiin. No kyllä mun mielestä pitäisi riittää, koska top 4 on nyt mun paperissa on Nummelin Seiko, Ysbergs, Nagdal.
sen jälkeen ehkä tällä, näillä esityksillä mä laittaisin kuitenkin sitten siihen kolmospariin, niin Vittasmäen sata varmasti, ja siinä sitten on ehkä Seikola kautta Lehtonen. Et onhan tuossa kuitenkin vaikka Vittasmäki on vaan 24-vuotias, hän on äärettömän kokenut liigakiekkoilija. Mutta on totta, että sitten Niko Karhu, Niklas Freeman, niin heillä ei niin paljon kokemusta ole liigasta. Freemanista myös hyvä nippeli, että hän myös pystyy pelaamaan sitä hyökkäjän paikkaa, että jos loukkaantumiset hyökkäyspäässä jossain vaiheessa kautta iskee Turkuun, niin siinä on myös variaatioita hänen kohdalla. Kyllä, mä oon siinä mielessä Kallan kanssa samaa mieltä, että miten toi jos johonkin TPS kaatuu ensi kaudella, niin se on toi puolustuksen kapeus, että ne on ne ilkeät loukkaantumiset, mitkä sitten siellä jossain vaiheessa kirpasee joukkue, että no on ehkä vähän raakaa sanoa, että kun Nummeli loukkaantuu, että jos sieltä menee, se karsiutuu sitten sen noin 10 peliä pois. Ja sitten siihen, että jos joko Geisbergs, Nakladal esimerkiksi loukkaantuu siihen perään, niin sitten siellä on enää jäljellä Seiko, sitten Nakladal ja sitten Seikola ja sitten Vittasmäki, niin siinä on sitten se top nelikko. Ja sitten siellä on vielä pari junnua vielä siinä kolmosparissa, että miten niin kuin se sitten kestää niin kuin ne marraskuun pimeät illat sitten. Kun sitten, jos sieltä voittoputken jälkeen tuleekin sitten muutama ottelun tappioputki. Ja sitten, että itseluottamus alkaa katoa ja sitten ruvetaan pelkäämään. Ja virheet tulee entisestään, että miten tämä nuori pakisto sitten tulee selviämään nämä tällaiset, jos sitten siellä sattuu. Että totta kai tämä top nelikko on niin kuin tällaisena, kun katsoo, niin todella hyvä. Mutta sitten pari ilkeitä loukkaantumista, niin mitäs tehdään sitten sen jälkeen? Eli Tepsillä on vähän samanlainen pakisto Kärpillä, että siellä on se, jos se loukkaantumisia tuu, niin siellä ollaan ihan liigan kärjessä, mutta yksi tai kaksi loukkaantumista, niin tulee ongelmia. Niin, kyllä mä sanoisin, että Kärpillä on kumminkin paremmat, tai paremmin noin pullatuunissa, kun se ei tarvitse edes Nummelin loukkaantua, jos kumminkin pelitahti tulee olemaan kova. Se huilaa nyt sen, sanotaan se 10 peliä. Sitten jos siihen tulee vielä joku flunssakierre ja joku loukkaantuu, niin siinä on maksimissaan sellainen, että niinku kaksi äijää on viltissä, tai siis ottamassa vähän roppeja ja Nummelin huilaa yhden pelin, niin siinä on kolme top-puolustajaa, niin se on aikamoinen hazardi sitten se puolustusalue kyllä. Mutta pakko mun silti puolustaa TPS:n pakistoa, että vaikka siellä olisi pari jätkää poissa, niin silti siellä on sitä kiekollista laatua tarjolla, mitä monille joukkoille tarjoaa kuin yhden pelaajan verran. Mutta on se totta, että loukkaantumista tuo ongelmia, jos niitä tulee liialti. Yksi mielenkiintoinen pakki, mikä pitää nostaa esille, eli Miro Keskitalo, että Jokereiden siirtyä KHL, ja sieltä tosiaan monta tällaista pelaajaa siirtyi sitten Jokereista pois, ja sitten yksi näistä oli TPS siirtynyt Miro Keskitalo, että isokokoinen puolustaja liikkuu hyvin ja on tällainen perusvarma puolustaja. Et maajoukkoista tuttu kasvo, että toiminut siellä jopa kapteenistossa, eli oli myös Suomessa käydyssä alle 18-vuotiaiden MM-kisossa nyt keväällä, oli joukkueen varakapteeni ja pelasi Jokereiden A-junnuissa, että on myös yksi varteutettava nimi, joka sitten pystyy nostamaan tasoaan niin kuin, ja varmaan pystyy myös liigassakin ja tuleekin pelaamaan sitten muutaman pelin siellä. Et tosiaan vasta 96 syntynyt, että millainen, miten kehityskäyrä sitten tästä jatkuu. Että Suomen 95 ikäluokkaa, jotka nyt menee seuraavien vielä 20 vuotta MM-kisoihin, siellä on pakka sen verran levällään, niin on jo Keskitalollakin jopa paikka päästä sinne, että se nimilistä, ketkä siinä kello potentiaalia tai mahdollisuus on päästä sinne, on todella iso sitten. Että todella mielenkiintoinen pelaaja kyseessä. Mutta sitten päästään tähän timanttisen kovaan hyökkäykseen, mikä nyt Turkuun on hankittu. Et onhan toi ihan järjetön, miten kovia äijiä sinne on saatu raahattua. Pystyykö sitä edes käsittämään? Mistä tuommoiset rahat saadaan? Kyllä, jos pelkästään katsotaan Ryan Lässiä, että siellä nyt kesäaikana niin arvioitu hinta Lässistä niin oli päälle 400 000. Siis tämä on vaan
yksi hankinta näistä, ja Radex Molenhag, niin ei ole varmasti ollut ainakaan paljon halvempi siihen, että siinä on arvelta ainakin 700 000 kahteen pelaajaa, että kyllä siellä on rahaa palannut pelkästään kahteen, ja sitten Lauri Tukonen, että ei varmasti hänkään ollut mikään halvo pelaaja sitten. Mutta pakko nostaa kuitenkin viime kaudella Dan Sexton ja Francis Pare, ja varsinkin Sexton paljon kuitenkin NHL-pelekin alla kuitenkin ja palkka kohdallaan siellä. Että varmasti viime kaudellakin Pare ja Sexton vetäisi molemmat lähemmästä 600 tonnia samaa luokkaa kahdestaan. Mutta kuitenkin tässä on kuitenkin kaksi herraa, jotka osoittanut, että on ihan jäätävän kovia pelaajia. Mutta onhan se ihme, että miten näin kovin jätkiä Turkuun saadaan. Että nyt olisi pakko onnistua. Silti mä lähden kärjistämään, että vaikka tämä nyt on Smolena, Glass, Tukonen, Ilkka Pikkarainen, mä veikkaan, että pelaa hyvän kauden, jossa on hyvät hetket vierelle. Mutta silti täällä on kuitenkin kysymysmerkkejä aika paljon pienissä alemmissa ketjuissa. Esimerkiksi Marko Virtala. Pelaa nyt tavallaan mitä roolia vaan, mutta pienikokoinen, kielisesti heikohko. Ja muistaa aikana, kun silloin viimeksi kun Tepsin otti sen mestaruuden, niin Virta oli pääarkkitehti, jolla oli se mestaruuskrapula ja krapula melkein joka viikonloppu. Et onko hän vieläkään sitten päässyt niin kuin urheilijan mittoihin, jota tohdin epäillä suuresti. Ja sitten taas Niklas Lusenius tiedetään, pystyy olemaan aivan maaginen parhaimmillaan. Mutta miten taas, onko saanut itsensä pois sitä pullamössipelaajan maineesta? Kyllä mä uskon, että kun vierelle tulee noita ton hintalapun kavereita, niin kyllä siinä alkaa itsekin vähän miettiä sitä omaa tekemistä. Että ja sitten kun nyt on panostettu myös pakistoon ja on maalivahti, niin kyllä mä uskon, että se potkii sitten näitä kaikkia pelaajia eteenpäin. Että kyllä mä uskon, että ainakin tsemppi tulee olemaan alkukaudesta tosi hyvä. Että sehän sitten riippuu, että miten se lähtee käyntiin. Niin mihin se kuntokäyrä lähtee, mutta kyllä mä uskon, että alkukaudesta tulee olemaan tosi kova TPS, jos äijät pysyy kunnossa. Mutta just täällä on monia semmosia kavereita ollut odotettu, esimerkiksi Matias Sointuni aikana Erik Haulenkin syöksi pois U20-maajoukkueesta, kun Jortikka nyt ei niitä hommia jenkkikiekkoa oikein tajunnut, niin esimerkiksi näitäkin on ollut niin monta vuotta, että milloin hän pystyisi nousemaan yhtä leveliä ylemmäs, mutta sitä ei ole nähty. Ja sitten taas nyt Ilkka Pikkarainen, niin uusi paikka, Turku, tunnetaan, että kaveri pystyy niitä maaleja rämpsimään, kun siinä on oikein syöttäjä vierellä. Ja nyt on fyysisestikin kunnossa, että nyt olisi kiva nähdä, että mitä Sonkajärvi Sonni pystyy tekemään tuo kiekkokaukaloissa. Koska nimittäin nyt olisi tarjolla sitä oikeasti paikkaa, että siellä on se hyvä playmakeri vierellä. Ja sitten taas Mikko Rantanen, niin se on vasta vielä 17-vuotias nuori kaveri, pitkä kuin mikä, niin hänellä on niin kuin raamit kunnossa ja laukauskin ihan hyvä. Että saako jalostettua tällä kaudella jo sitten läpimurron? Mikko Rantanenhan, se on sitä epätyypillinen suomalainen pelaaja, että voi sanoa, että melkein kaikki niin kuin jääkiekkopelaajan ominaisuudet on niin kuin todella kovaa tasoa, että luistelu, se on nyt sellainen keskitaso, mutta isolla pelaajalle toki hyvä, mutta siitä sitten eteenpäin pelisilmä, kädet, laukaus, sijoittuminen, jopa on pelannut nuorena sentterit, jopa puolustuspään tehtävät, että on nuoreksi pelaajaksi jopa siinä erittäin hyvää. Kavereita on nyt on sen verran, että jos nyt saa ylemmistä ketjuista näyttöpaikan, niin jälki tulee varmasti olemaan sitten kovalaista. On vähän aika paljonkin samaa kuin yhdessä TPS:n uudessa hankinnassa, eli Lukosta tullut Lauri Tukonen, että Lauri Tukonen oli nuorena todella samantyylinen pelaaja kuin Mikko Rantanen, eli isokokoinen laita hyökkää, että todella hyvä luistelija fyysinen, että oli hyvä maalintekijä ja sitten tykkää sitten mennä sinne maali eteen, että teki aikanaan niin kuin nuorten maajoukossa käytännössä mitä halusi, että on todella korkea varaus niin kuin juniorin vuosilta. Valitettavasti ne loukkaantumiset on syönyt ja niin kuin todella paljon terästä pois, että terveenä tulee olemaan yksi liigan runkopelaajia ihan koko liigan mittapuulla.
mutta sitten ne, että sieltä tulee, että millaisen hintalapun sitten Tukonen on itselleen hankkinut, koska on melkein yhtä varmaan, kun Numppa tulee olemaan muutaman, sen noin 10 peliä pois, niin Tukonen tulee melkein olemaan saman verran jopa enemmän, että viime kaudella 35 peliä liigassa. Että todella loukkaantumisherkkä kaveri. Ei, mutta Tukos turhaa on ensimmäisen kierroksen varattu ja 11. Että kuitenkin AHL:s hyvät tehot ja liigassakin ajoittain sieltä tulee jäätäviä pistemääriä, 5 pistä vaikka ottelu, mutta just tämmöinen loukkaantumiset, että kroppa ei ole kestänyt, niin on just tämmöistä tasaista suorittamista estänyt Tukosen kohdalla. Tukosen kuitenkin nyt pitäisi olla kunnossa. Onhan hänen monena muunen kautta, mitä on kuullut. Hän kertoo karu, että viimeksi lähes täyskausi on 2009-2010 Lukossa. Et muuten on joka kausi jäänyt 40 ja pahimmillaan vain 20 ottelua runkosarjassa. Tukonen kuitenkin oli yksi niitä profiilihankintoja, josta TPS odottaa, että olisi otto pelaajaksi. Mutta jännä nähdä nyt, miten on TPS tällä kertaa nyt sitten solminut pelaajien kanssa sopimukset. Jos Lässi ja Smolenak pelaa jälleen huippukiekkoon, niin lähteekö he mihinkään? Kuitenkin nyt itse näkisin, että siellä on vaihtunut johtoryhmä, pistetty TPS uudeksi, hallitus uudeksi, uudistettu. Ja kyllä mä näkisin, että nyt jos pelaajat pelaa hyvin, niin en usko, että nyt myydään. Koska selvästi nyt lähdetään menestymään rakentamaan ehkä jonkinlaista dynastiaa. TPS:n hyökkäyksessä kysymysmerkiksi voisi nostaa ainakin omasta mieltä keskushyökkäjä kaluston kanssa, että Lusen just pelasi toki viime kaudella keskushyökkäjänä, ja onhan noin TPS-laitahyökkäjät sitten ihan liiga huippuluokkaa, että mutta kuitenkin siellä on Tero Koskiranta, Niklas Lusenius, sitten sen jälkeen Tadas Kumeliauskas, että miten sitten nämä kolmikko pystyy kantamaan TPS, että rahaa nyt ei varmasti ihan älyttömästi ole ostaa sitten niin kuin se keskushyökkäjä vahvistusta kesken kauden, että riittääkö näillä herroilla sitten taso sitten siihen, ja sitten Ryan Lasset, pystyykö esimerkiksi hän stunttaamaan keskellä, on totta kai laita hyökkäjä, mutta jos näillä kolmella ei toimi, niin millainen suunnitelma sitten Suikkasella ja kumppaneilla sitten on, että niin kuin tuloksia tulee sitten. Muuten kyllä TPS on todella kova joukkue. Ja on yksi kovimpia niin kuin joukkueita sitten ensi kautta ajatellen. All right, lähdetäänkö me sitten kohti pääkaupunkiseutu ja otetaan stoppi Espoossa. Ja Bluesi. Kyllä, Jyrki Ahon näköinen porukka, että nuor tai kokemusta leikkaus tää joukkue, että siellä on nyt aika hyvä semmoinen sapluna Jyrki Aholla kasassa, ja hän on päässyt toteuttamaan nyt hänen näköistä kiekkoa, josta Kalle voi ehkä tarkemmin jatkaa, kun juttelit Jyrkin kanssa tuossa kevään tilaisuudessa, milloin julkaistiin näitä uusia pelaajia. Joo, siis viime kaudella nähtiin toi Jyrki Ahon ja Bluesin pelaaminen, että älyttömän viihdyttävää peliä. Tosi paljon päästään, tai pyritään pääsemään noille maalintekosektorille ja tonne laukauksia tulee paljon. Ne yritetään saada niinku kiekkoa vaan niin paljon vastustajan maalille kuin mahdollista. Ja kyllä sit jossain vaiheessa se maaliin vaan menee. Ei se on sitten, että meneekö se omien tarkkojen vetojen vai, että kun on laukonut 100 kertaa, niin yleensä maalivahdit päästään sen 9 torjunnaa tai 9 maalia saadasta vedosta. Et. Ja muutenkin tosi työntäyteinen joukko, että kaikki jätetään jäälle. Että tosi viihdyttävää peli, ja mun mielestä espoolaisten pitäisi muutenkin löytää tiensä paremmin nyt tuonne hallille. Että kumminkin ainut pääkaupunkiseudun joukkoja, joka pelasi sitten ihan leijareissa. Tänään ainakin Blues-fanit oli Espoossa, niin IFK mainoksia ruftan yli teipillä ja lyönyt omat mainosfairit tilalle, että tämmöinen antimainostuskin niin on yksi keino ehkä kääntää tuota hommaa. Tuo on se totta, että Espoo on kuitenkin niin paljon espoolaiset on
valinnut omaksi joukkueekseen Jokerit tai IFK-liigassa. Nyt jäljellä on enää IFK. Niin jos nyt, kuitenkin siellä on niin pitkään hyvää työtä tehty Espoossa, että olisi, kun nähtiin jo viime kaudella, että se fanikulttuuri on kasvanut siellä hallilla ja muutenkin. Ja niin paljon hyvää pöhinää nyt joka suunnassa on ollut, vaikka nyt on ollut case Ikosta tai vaikka mitä se toimiston puolella, mutta kuitenkin Espoossa on semmoinen freshi meininki. Mutta kyllä aloittaa pakko sanoa maalivahdista, vaikka jätkät jatkaisikin vähän yleisötasosta, niin onhan toi herkullinen maalivahti kaksikko. Että Jani Nieminen lähtökohtaisesti ykkönen. Että oli, vaikka olikin, oli IFK jälkeen kävi vähän missä Saipassa, huikea kausi. Sitten Venäjällä kävi ottamassa vähän isoa liiksaa, vaikka ei paljon pelailu. Mutta viime kausi Bluesissa, koska Mikko Koskinen lähti Sibiriin, niin Nieminen tuli takaisin liigaan voittajana. Oli todella hyvä viime kaudella, vaikka onkin pieni kokoinen maalivahti. Sitten taas kakkosmaalivahdiksi on tarjolla Eetu Laurikainen, joka on Jyväskylän lähtöinen maalivahti. Kaksi kautta meni Swift Current Broncos siis VHL-liigassa. Että siinä on loistava haastaja Niemiselle. Lisättynä kolmas maalivahti sitten nuori Kaapo Kähkönen, joka sitten on nuorisomaajoukkueessa. Kyllä siinä Nieminen tosiaan yllätti jopa itsenikin siinä viime kauden otteella, että tosiaan Koskisen lähtö oli kova paikka Bluesille, mutta niin vaan Nieminen paransi niin kuin loppukautta kohti aina paremmin ja paremmin, ja sitten oli itse oikeutettu Bluesin ykkösmaalivahti sitten loppukaudesta. Ja sitten Niemisen Blues, niin sitten pudotuspeleissä kiusasi Lukkoa sitten ihan viimeiseen asti, mutta Lukko kuitenkin sai tiputettua Bluesin siihen. Ja kyllähän niin kuin Nieminen kun on Bluesin maalissa, niin on se selkeä vahvuus Bluesille, että Nieminen on laatuvahti tässä meidän kotimaisessa liigassa, että pystyy pelaamaan sellaisen noin 40-50 peliä. Eetu Laurikainen sitten toinen mielenkiintoinen haku, että Pohjois-Amerikassa pelasi siellä yliikäisenä viime vuoden ja nyt sai sopimuksen Bluesista, että miten sitten sopeutuu niin kuin isoon kaukaloon ja sitten liigatason kiekkoon. Että sopeutuminen isoon kaukaloon sitten, se nyt ei varmasti tuota ongelmaa, mutta kuitenkin, että ei ole näin korkealla tasolla sitten päässyt pelaamaan, että pelannut siellä nuorten liigaa. Kaapo Kähkönen, että no jos nyt loukkaantumisia sattuu jommalle kummalle näistä kaksikosta, niin on tutossa lainassa ja on todella potentiaalinen kaveri. Et ennen kuin Juuse Saros tuli ja sitten varasti Shown sitten itselleen, että niinku seuraavana suomalaisena supertähtenä, niin oli Kaapo Kähkönen sitten se tuleva huippumaalivahti, että nuorisomaajoukkueessa aiempina vuosina todella kovia otteita. Jotkut tilastot saattaa hämätä, mutta muutaman turnauksen, mitä näin sitten, niin oli ihan älyttömän hyvä, että piti yksin Suomea pystyssä. Että kun Suomella totutusti ne ikäluokan parhaimmat pelaa vanhempien mukana, niin kyllä siellä Kähkönen oli kyllä todella kova. Että ei ehkä vielä ensi kaudella tule montaa peliä pelaamaan, mutta saattaa olla korkealla Bluesin suunnitelmissa jo sitten kaudella 2015-2016, eli sitten vuoden päästä. Siirrytään sitten pakistoon. Siellä on melkoinen orkesteri, vähän sekoitus kaikkea. No mä aloitan ainakin tuosta Seppälän Jerestä, että tässä on aika poikkeuksellinen kaveri, millä tavalla hän on noussut liigaa. Että monet nuoret, jotka on ollut lupauksia, niin yleensäkin jääkiekkoa, niin käy armeijan urheilukoulussa ja saa treenata aika paljon. Mutta Seppälä Jere on kaveri, joka kävi esim. Armeijan kokonaan. Ja tämä rokotti huomattavasti kehitystä tavallaan sille, että ei päässyt niin täyspainoisesti treenaamaan välttämättä kuin monet muut jengin kaverit ja ikäryhmäläiset. Mutta Seppälä tunnetaan äärettömän nöyrästä asenteesta kiekkoa kohtaan ja muutenkin elämään kohtaan. Et ei todellakaan leiju missään ilmoissa. Se näkyy viime kaudella, että eihän ole turhaa pelaa 45 ottelua debyttikaudella ja 9 pisteellä. Seppälä on todella, voisi kuvailla jopa köyhän miehen Sami Vataseksi.
kiekollinen peli on oikeasti todella hyvää ja tilanne kova kaveri, että laukaus on ehkä mikä Seppälältä puuttuu vielä, että ei ole kauhean tarkka, mutta tunnetaan erittäin hyvästä ykkössyötöstä ja oivaltavista ratkaisusta. Et ehkä viime kaudella ei voinut sanoa, että Seppältäkin läpimurtoa, mutta varmasti tällä kaudella niin jopa ihan tuonne top 4-pakistoon menossa. Ja ikäkään ei ole vasta kuin 21 vuotta, niin tässä olisi ehkä semmoinen Bluesin tulevaisuuden johtopuolustaja. Ja viime kaudella, kun Blues paljon mainosti, että heillähän on pitkään ollut se perinne, että kun he mainostaa omaa joukkuetta, niin siinä on aina ollut se kokenut oma pelaaja, viime kaudella Arttu Laatikainen, sitten nuorempaa jo vähän kokeneempaa pelaajaa, Tomi Sallinen ja sitten nuori tulevaisuuden lupaus, niin tämähän oli Jere Seppälän laittanut. Tämä on tietenkin vaan mainontaa, mutta kyllä se niin kuin kertoo, miten seura rankkaa hänet. Kyllähän nyt varastettiin muilta toi Seppälän mainostaminen. Tosiaan mitä muutaman pelin nähnyt, niin todella niin kuin hyviä otteita. Et on Lindbom johdalla varmaan ensimmäisiä tästä 93 ikäryhmästä, ketkä sitten Suomen jääkiekkomaajoukkoissa sitten pääsee. Että, niin et on, puhuta, kyllä on sen verran lupauksia he antanut viime kausi, että en yhtään ihmettelisi, vaikka Seppälä nyt ottaisi tästä sellaisen kehityspyrähdyksen, että sitten jopa tällainen sitten olisi mahdollinen. Huikea oli nähdä Seppälä viime kaudesta, että kaveri ei yhtään huimannut. Ekat aikuisten pelit liigassa vasta, ja heti pysyi hyvin mukana, ja rohkeita ratkaisuja, eikä tullut aika lähtenyt pelkäämään sen kentälle. Mutta sitten, että jos se jätetään vaikka Seppälä hyvä viime kauden pelas, ettei jäädä Bluesin pakistossa pelkästään Seppälästä puhumaan, niin sitten, että Bluesin ulkomaalaishankinta Ryan O'Connor, vasta 22-vuotias pelaaja, että pelasi viime kaudella Sveitsin liiga osittain ja KHL ja kävi jopa sitten oman KHL-seuran kakkosjoukkueessa Kroatian puolella pelaamassa lainassa yhden playoff-ottelun, että omaa todella kovan laukauksen. On myös tällainen pienikokoinen pelaaja, taistelee varmasti Seppälän kanssa sen ykkösparin kiekollisen pelaajan paikassa, että siinä on yksi sellainen pieni taistelupari Bluesin sisällä, ketkä sitten sitä paikkaa sitten siellä niin kuin hakee. Sitten puolustuksen isät oikeastaan oli Olli Malmivaara, pelannut monta vuotta liigassa. Jopa NHL puolella kävi kokeilemassa New Jersey Devilsin riveissään. Viime kaudella Bluesissa sai heti A-rintaa, että on todellakin peruspuolustaja sanan varsinaisessa merkityksessä. Että tulee pelaamaan ne raskaat alivoiman minuutit siellä. Mitenköhän liike sitten riittää. Että onko hän sitten se tavallaan se mentori, eli se vanhempi pakki siinä kärkiparissa O'Connorin tai sitten Seppälän kanssa. Että se on nyt lähinnä tasokysymys. Mikko Kuukka osoitti ennen, niin kuin sitten on niin kuin toinen sellainen vaihtoehto sinne ykköspari, osoitti niin kuin jopa niin kuin maajoukkuetason potentiaalia ennen niin kuin sitten loukkaantumista, johon sitten on mennyt sitten jonkun verran terää, että pelannut nyt pari viime kautta sitten suht ehjät kaudet, mutta sitten, että pystyykö ottamaan sitten vielä tavallaan se yhden pykälän, mikä sitten oli ennen loukkaantumista, kun Ilveksessä pelasi. Kuitenkin sieltä löytyy niitä maaotteluita, löytyy 6 kappaletta, että kyllä potentiaalia Kuukalta löytyy sitten. Ja kokemukset pakkimiehiin, niin just Kalle Kaijomaa, joka pitkään Jypissä. Ja hän on myös niitä, joka pystyy tarjoamaan kuitenkin hyvää avaussyötä ja tuo semmoista jämäkkyyttä sinne maaliin eteen. Mut pakko nostaa kuitenkin vielä nuoresta kaverista Otso Rantakari, joka pelasi hyvän kauden Kiekko-Vantaalla Smestiksessä viime kaudella, Jokeri kasvatti. Sekä sitten taas Niklas Tekkinen, jolta on odotettu kuitenkin aika pitkään jonkinlaista läpimurtoa. Mutta jos katsoo viime kauttakin, niin eri joukkueissa aika paljon pöllytelty kaveri. Että siellä on Bluesia junnuissa pelattu, Bluesissa, Jukureissa, Pelitoissa, Jypissä sekä Jyp Akatemiassa. Saisiko hän nyt vakinnettua paikan sitten Bluesissa ja liigassa?
yksi herra, mikä saattaa estää sellainen, eli mitä Blues-johto myös varmasti katsoo nyt niin kuin suurella mielenkiinnolla niin sitten syys-lokakuun ajan, eli Bluesin ykköspuolustajaksi hankittu Peter Zamorski, joka sitten liittyy New York Rangersin niin kuin syysharjoitusleirille. Et jos siellä onnistuu vakiinnuttamaan paikan, niin ei tule pelaamaan Bluesissa sitten ensi tai tätä kautta. Että siellä nyt varmasti siellä syödään noita sormikynsiä, että on kuitenkin sen tason pelaa, että vaikka on 22 vuotta vaan ikää, niin kuitenkin oli yksi johtavia kiekollisia puolustajia Tsekin MM-miehistössä viime kevällä, että todella potentiaalinen pelaaja. Vitutta nyt ei ole kovin paljon, mutta liikettä ja pelirohkat on sitten sitäkin enemmän, että on todella kova laatu puolustaa meidän kotoisa Suomen SM-liiga. Ei Zamorski turhaa viime vuoden Tsekin mestarijoukkueessa ollut paras puolustaja MM-kisoissa mukana. Että todellakin laatu pelaaja olisi kotimaisen liigaan, jos hän sinne nyt sitten tulee. Mutta todellakin kertoo tuo New York Rangersin harjoitusleiri kertoo sen sitten, että minne tie vie. Mutta siitä Zamorskista ehkä hyvä siirtyä sitten hyökkäyspuolelle, joka on myös mielenkiintoisia hankintoja tullut kesän aikana joukkueeseen. Joo, on tullut pelaajaa ja käyty noilla muiden liigajoukkueiden puukopista hakemassa esimerkiksi Stefano Giliati ja Kai Kantola ja Roope Talaja. Että tässä näitä liigan sisällä siirtyneitä, mutta kyllä mä isoimmat odotukset lyön Miro Aaltoselle, että viime kausi alkoi hattutempulla, mites tää kausi ja mites tää kausi muutenkin. Että tuskin alkaa hattutempulla, mutta veikkaan, että sitäkin tasaisempana ja nyt on kuitenkin, nyt Miro tekee sen läpimurro. Että sitä on nyt odoteltu monta vuotta ja mun mielestä nyt on se aika. Että hän tulee olemaan se hyökkäyksen päällikkö. Koska siihen on kaikki edellytykset. Todella taitava kaveri, tarkka laukaus, saanut ruista ranteen ympärille ja kaksinkamppailuvoima on loistava. Hän näkee kentän todella hyvin. Liike on hyvän näköistä. Ja nyt joukkueen kuitenkin, niin tiimokaustus on heikentynyt, mutta se on kuitenkin lähtenyt pois Tommi Huhtala, Eetu Pöysti. Meillä pelasi loistavat kaudet, mutta ei kuitenkaan niin paljon ehkä ylimmiskehitys, mutta taas tunnetaan, että Jyrki Aho ei ehkä käytä ketjumääritelmää samalla lailla kuin monet muut valmentajat. Mutta nyt olisi kuitenkin Aaltosella loistava kausi näyttää, että hän kuuluu ehkä nekin muualle kuin jopa liikaa. Kyllä Aaltonen muodosti Tomi Sallisen kanssa hyvän tutkaparin, joka löysi toisensa todella hyvin viime kaudella, varsinkin pudotuspeleissä. Mistä sitten löytyy Aaltoselle sopiva ketjukaveri, ketkä sitten kompensoi sitten toisiinsa todella hyvin. Että onko siellä sitten, pelaako Hirsavitsin kanssa esimerkiksi ykkösessä, laitetaanko Aaltonen itse keskelle, vaan pelaako sitten laidassa. Että siellä nyt on tosiaan isoa roolia tarjolla, ja kyllähän se Aaltosesta näytti, että se nappaa läpimurja 2 kautta sitten, mutta sitten alle 20-vuotiaana tullut loukaantuminen. Sitten vei sitten loppukauden Aaltoselta. Nyt viime kaudella ihan ok, 29% pelasi koko kauden, mutta potentiaali on sitäkin enemmän, että pystyy niin kuin pelaamaan. Ja kyllä nyt sitä odotellaan, että jos pystyy sitten vakiinnuttamaan tosiaan paikkansa siellä liigan ihan kärkihyökkäjien joukossa. Pakko sanoa tuosta Kai Kantolasta vielä, että aikanaan kun 2010 kaudet tuli NCAA:sta Bowling Green State Universitystä ja 2 peliä AHL:n puolellakin, niin monet nauroivat Kantolalle, että kuka tämä jätkä on, ja koska pelityyli oli tosi fyysistä ja vähän semmoisia ylilyöntejä kyllä havaittavissa. Mutta Kantola on pystynyt näitä Ilveskausi A-rinnassa 33 pistettä näyttää, että hänestä oikeasti tosi monipuoliseksi pelaajaksi liigaa. Ja Kai Kantola on taas yksi pelaaja, joka varmasti tulee nousemaan nyt ensi kaudella sinne Bluesin ihan kärkipelaajiin.
koska hän on kuitenkin niin monipuolinen pelaaja, että voimahyökkäjä oikeastaan. Että nyt odotellaan, että jos menisi vaikka meissä 20 maalin raja rikki, hän taklaa kaikkea, mikä liikkuu, rouhii, niin kai kantolla jokaisen valmentajan unelman pelaaja, varsinkin Jyrki Ahon näköinen kaveri. Ja sitten Roope Talaja, minkä mainitsit, IFK:ssa lupaavia esityksiä. No, viime kausi meni Summasen kanssa tapellessa. Ja kesken kauden jo varmasti oli päätetty, että IFK:ssa enää jatketa, koska vastuukin oli vain 31 ottelua. Mutta hän on näyttänyt, että hän pystyy kuitenkin tekemään sen noin parikymmentä maalia liigassa. Joten mä uskoisin kanssa, että nyt Talaja on yksi pelaaja, joka rikkoo sen 20 maalin rajan. Stefano Giliattista vielä sen verran, että viime kaudella Saipassa ihan ok kausi. No, pelasi vaan 35 peliä runkosarjassa. Mutta sitten, että miten sitten herran peliäly sitten isompaan vastuuseen. Että Bluesilla nyt tosiaan, että jos siellä on nyt Aaltosella varmasti kärkiketjussa paikkaa, ja varmaan Kantolalla, että onko Giliatti sitten yksi niistä, että no, on varmaan kans aika raakaa sano, mutta viime sitten kevään pronssiottelussa ei ollut mikään kiire. Saipalla 4 pelaajaa omalla puolustusalueella, ei yhtään lukkopelaajaa sitten prässäämässä. Että pistää sitten sokkona ränniin, josta sitten nopeasti tuli sitten Lukon voittomaali sitten viime keväällä. Että tämä nyt jäänyt sitten herrasta mieleen sitten, mutta kuitenkin, että nopeutta löytyy sitten. Rooli varmasti etsitään sellainen, että missä pystyy käyttämään omia vahvuuksia, että onko se sitten kärkiketjussa vai sitten kolmoskentässä, että kuitenkin just tällainen hankinta, että mihinkään sitten pystyy, että mihin rahkeet riittää. Että Giliatti, iso kysymys, että miten toi pää kestää. Jäätäviä ylilyöntä nyt kahden viime kauden aikana ollut kentällä, tyhmiä jäähyjä, että onko tämä kahden passin mies nyt saanut sitten. Eikä Kandas italialainen saanut tämän pääkopan kuntoon, koska niin monet tyhmät jäähyt vaikeutti Saipan peliä varsinkin viime playoffeissa. Mutta ainakin toi niin sanottu rotta-osasto on taas Luussilla vanhanlainen, että Jari Saeli olisi back niin kuin liigassa. Viime kausi meni Kazakstanissa ja nyt on taas joukkueen sytyttäjän takaisin, että suu käy joka vaihossa, taklaa kaikkea mitä liikkuu, joskus räppäsee maalinkin, että ne on näitä kavereita, joita Aho tänne on halunnut, koska nimenomaan toi viime kauden niin sanotun raatajohaston miehet on mennyt muualle. Tietenkin Sim Liivik, nyt joukkueen sielu periaatteessa tekee sitä paskaa eduunia ja vaikka mitä, mutta nyt nähdään, että pystyykö Liivikki nyt nousemaan vielä koimalle tasolle liigakarkeloissa. Ja kyllä. Kim Hirsovits on se peliälytään se moottori tuossa Blues-hyökkäyksessä. Kyllä Kim Hirsovitsikin pitää pysyä siinä tarjoilijan tontilla, että toi hyökkäys pysyy silleen tai niinku järjestyksessä. Ei se, muutenhan tuolla ei hirveästi noita taikureita ole oikein. Se on tosi työntäyteinen joukkue kyllä toi Bussi kokoonpano. Mut pakko nostaa välttyä kans Tuoretsäkin mestari Antonin Honesek, joka viime kaudella sitten hyvät tehot teki kokonaisuudessa ajatellen. Ihan ok pisteet runkosarjaan 24 ja sitten pystyi playoffeissa kuitenkin tekemään 12 pistettä 17 ottelua. Ja hänestä nyt odotetaan kuitenkin, että hän pystyisi tekemään maaleja tuossa Bluesin hyökkäyskalustossa. Sitten taas nimenä Robert Rooba, Raketti Roobanin kanssa estimies, niin että olisiko hänestä sitten läpimurtajaksi. Kova laukaus, mutta ei aina mene maalia päin. Että pystyykö nousemaan sitten ehkä semmoisesta työmyyrästä voimahyökkäjäksi. Mutta onko Bluesiin enää muuta vai siirretäänkö sitten pääkaupunkiin, eli Helsingin IFK:n kimppuun? Eiköhän me voitaisiin siirtyä punaisiin sinisistä, niin lähdetään vaan menee. Mestaruuden jälkeen tuntuu, että siellä on aika monta välikautta ollut, että siinä on ollut
vaikka mitä. Petri Matikainen lähti KHL:ään 2012 kesällä, ollut soppasormusta, raatoramisummasta, kivaharria. Ja nyt sitten yksi Euroopan nuorista nousevista valmentajista, niin Antti Törmänen, saatiin sitten etopaitojen päävalmentajaksi. Ja muutenkin valmennusporukkaan tuli sitten Pekka Kangasalusta, joka muistetaan viime kaudella surullisen kuuluisasta Kiekko-Vantaa-keisistä. Hän ei suostunut peluttamaan eteläkorealaisia pelaajia, jotka omistajat oli seuraan tuonut. Niin siellä oli sitten Kalossen kuvaa Persiissä. Ja nyt sitten taas ollaan IFK:ssa. Ja koko kesän niin kuin Kangasalustan tekeminen on vaikuttanut. Ja habitus todella hyvältä. Hän on todella innossa uudesta projektista. Ja tietenkin Janne Lundell, yksi kovimpia tulevaisuuden maalivahtivalmentaja, ja Ortio ja Husson kohdalla on pystynyt näkemään, että kehitys on todella kovaa ollut hänen valmennuksessaan. Valmennus on uusi vanha, ja on toi pelaajistokin muuttunut aika lailla. Ville Peltonen pisti hokkarit naulaa, siirtyi valmennuspuolelle, ja muutenkin Pakarinen. Loistava kausi. Pelasi varmaan taas joka paikka paitsi maalinvahtia. Hyvät MM-kisat NHL:n suuntaan. Ja sitten taas ehkä tämmöiset statistit on sitten lähtenyt pois. Niin, ja kävihän toi Keränenkin kääntymässä ja otti NHL-sopimuksen. Teki raanat. Mm. Mutta siinä on se isoin kysymys, mistä nyt IFK on nyt taas vikamestarin jälkeen. Tom Nypondesta on paljon haukuttu. Tavallaan, okei, siellä on tosi kovia soppareita, pystytty tekemään just Keränen, Ranta, tämmöiset keissit, McLean, mutta muualle on lähdetty. Mutta sitten tässä pitkäjänteisyys on puuttunut IFK:sta nyt monen kauden aikana. Mutta hyökätäänkö maalivahtien, nuorten maalivahtien kimppuun vai aluksi Heimo vetää jotain yleistä vielä? Kyllähän sen voisi maalivahtiosastoon nyt mennä. Ja jos nyt sitä aloittaa, niin viime kaudella Joakim Lundströmin ykkösmaalivahdin paikat sekä Brad Thiessenin syrjäyttänyt Ville Husso. Ennen kautta ajateltiin, että Husso muutaman pelin tulee sitten avaamaan luukkua, mutta niin vaan tuli ja sitten syrjäytti AHL:n tähtimaalivahdin ja sitten muut Kalpaa siirtyneen Antti Oren, että siellä. Ja sitten nousi itse ykkösmaalivahdin paikalle, että Saroksen tavoin vasta 95 ikäluokkaa, mutta silti pystyi noin nuorena jo ottamaan ykkösmaalivahdin paikka niin kuin miesten tasolla, kertoo todella paljon niin kuin kaverin tasosta. On noin nuoreksi pelaajaksi todella tasainen, niin kuin Husson tavoin, että ei, otteet eivät paljon heittele. Pelien aikana on todella vaikea löytää Husson pelistä mitään niinku silmää näkyvää niinku heikkoutta, että siitä mielestä poikkeuksellinen pelaaja. Sit pitkään näytti, että IFK lähtisi kauteen niinku Kevin Lankinen, Ville Husso kaksikolla, että Jokereista on tullut Kevin Lankinen, eli näitä nuoria jokeripelaajia, ketkä sitten vaihto liigaseuraa. Niin Lankin on niistä yksi ja siirto naapuriin ja on myös todella kehityskelpoinen, että näitä Suomen kovia 95 maalivahteja, että ne saa nähdä miten paljon vastuuta tulee. Nyt kun IFK hankki Antti Oreen takaisin Kalpasta, niin toinen näistä Husso Lankinen kaksikosta tulee varmaan pelaamaan pelejä A-junioreiden puolella. Ja sitten yksi kans kysymys, mikä tulee Antti Törmäselle ja muulle valmennusjohdolle, että Ville Husso nyt on varma pelaajalle 20-pisten kisoihin. Ja entä jos Kevin Lankinen onkin sitten se kolmonen, että siellä oli sitten kaksi IFK:n kolmesta maalivahista on niinku poissa. Että nostetaanko silloin A-junioreista Patrik Virtasta, Kristian Heljankoa ylös vai käydäänkö sitten maalivahtimarkkinoilla, koska Antti Ore IFK:n paidossa, niin oli todella epävarmaa, että ei meinannut koppi oikein tarttua. Että siinä nyt on todella sitten
pitkä pohdinta sitten IFK-johdolla. No ei päässyt parastamaan meikän nippelitiedot, niin jatketaan tuosta maalivahtilanteesta kuitenkin, että juuri nimenomaan kun viime kauden nyt Orjala ja Kiekko napannut silloin vuodenvaihteen kohdalla tai koko kautena, niin IFK kuitenkin reagoi hankkimalla nimenomaan Joakim Lundströmiä, joka pelasi aluksi erittäin hyvin jatkoon maalilla juurikin ennen kuin Hussu lähti sitten, että kuitenkin osuuko tällä kaudella, jos tilanne on se, että Lankinen sekä Hussu on sitten siellä kisakoneessa, niin osuuko sitten samalla lailla mahdollinen maalivahtihankinta sitten kuin viime vuonna. Mutta siitä on varmaan aika hyvä siirtyä sitten tuohon puolustuksen pariin, jossa on taas aikamoinen miksaus iki-IFK-laisuutta ja sitten paljon uusia tuttavuuksia pääkaupunkiseudulla. Joo, Toni Söderholm varmasti, jos puhutaan näistä sieluista, niin on nyt IFK on melkoinen johtaja täällä näin, että kyllähän toi on kokenut Söde, niin kyllä se niin kuin tuo sitä rauhallisuutta tuonne alakertaan ja hyökkäystaitoakin ja tosi varmaa pelaamista, että kyllä siinä niin kuin moni pakki saa katsoa ja ottaa malli, että miten numero 26 tuolla Nordiksella pelaa, että ehdottomasti niin kuin ikonia ja niin kuin aika vähän on noita heikkouksia, että kyllä niin kuin ikä nyt alkaa painaa pikkuhiljaa, mutta niin kuin on kumminkin niin mukavan näköistä seurata sitä pelaamista. Mutta Södellä just niin kuin sanoit, heikkouksia näkyy, kun ikää tulee. Okei, liikallakalle hidasta, mutta taas sit sijoittuminen ja kamppailuvoima kompensoi todella paljon sitten sitä liikkeen puuttumista. Mutta hyvä nippeltä, että 10 vuotta sitten viimeksi Söde on ollut IFK:ssa kapteenina, että viime kaudella paluukautta, kun tuli Frölundasta kesken ja sitten avauskautta IFK:ssa, niin muuta on ollut aina IFK:ssa vähintään A-rinnassa, mutta viime kaudella Summasen kanssa se kommunikointi ei ollut mitään herkkua, ja se näki jo Söderholmin habituksesta ja pelkästään olemuksesta, että ei ole niin kiva se jääkiekko. Mutta silti hän on aina ammattimaisesti hoitanut hommat ja todella kovia pisteitä puolustajaksi viime vuosina tehnyt liigassa. Ja nyt selvästi on se rooli, että hän on se ylivoimaisesti kokeneen puolustaja. Pakistossa totta kai ex-lukkokapteeni Otto Honkaheimo, ikä 29, liigakiekko tuttu, tällainen Grillfors 32 vuotta, mutta muuten IFK-pakisto on nuorehkonlainen. Mutta just kun jatketaan ehkä näin kiekollisen puolustuksen, niin Lauri Taipalus on nyt se yksi kärkijätkä, joka sinne on hankittu, eli Saipassa erittäin loistava kausi viime kaudella. Ei ole harkkapelit näyttänyt, että homma IFK:ssa toimii. Sitten taas Johanna Vitu Jyväskylästä, niin todella hyvä hankinta IFK:ho. Nyt on hyvä luistelija, hyvä avaussyöttö. Kiekon kanssa ehkä ajoittain hötkyyliä, mutta nytkin Vitu ehkä jäi yppäaikoina ehkä vähän semmoisen statistisen rooliin, että totta kai paikkoja annettiin, mutta ei ehkä aina pystynyt ottaa sitä paikkaa sieltä kärkipakeista. Mutta nyt tosi IFK:lla ainakin hän oli kuitenkin semmoinen yksi hankinta, johon satsattiin, että hänet halutaan joukkueeseen. Kyllähän IFK-puolustuksessa niin siellä on selvä top 5 puolustus ja sitten sen jälkeen on sitten vähän niin kuin kysymysmerkki, että kuka sitten täyttää sen 6. pakin roolin. Että kuka on sitten se tavallaan se tasaisin suorittaja siellä, että joka sitten pyytää, kuka sitten tuo sitten sellaisen ominaisuuden, mitä sitten kukaan näistä 5 niin kuin kärkipuolustajista sitten ei pysty tuomaan. Että siinä on Törmäsen, että kuka on Törmäsen sitten papereissa sitten korkeammalla. Että ne 5 kärkipuolustajaa nyt sitten on Söderholm, Taipalus, Avity, Honkaheimo ja Grillfors, että sitten siellä on paljon, niin kuin, ketkä lähtee sitten samalta viivalta. Sieltä löytyy Juuso Salme, Mihkali Teppoa, Julius Nykvist ja Juha Tarkkasta, jotka pelasivat kaikki viime kaudella joitain pelejä IFK:ssa. Ja sitten yksi IFK tällainen hankinta, eli Bluesi A-junioreista Sebastian Muuberi,
on hyökkäyssuuntaan parempi kuin yksikään näistä edellä mainituista, mutta on kuitenkin raakille, että 96 syntynyt vastaat ja pituuttakin on vaan noin 1,80 m, että miten kestää sitten pitkän kauden, että varsinkin kun pitää illasta toiseen pelata sitten vahvoja hyökkääjiä vastaan siellä, että miten sitten siellä pärjää. On kuitenkin pelätellyt omaa kiekollista osaamista nyt CHL-peleissä, että on omaa kyllä kovan potentiaalin siitä. Mutta Juuso Salmeni viime kaudella meni, hän oli elämänsä kunnossa omin sanoin, ja kun kaudella meni loukkaantumisen takia pääosin pilalle. Ja Mihkali Teppa on kuitenkin ehkä eniten kuitenkin tyrkyllä sitten siihen kutoseen, niin kuin top kutoseen haastajina, että hän on kuitenkin kehittynyt tosi paljon viime kausena kiekkoilijana. Ja sitten taas Juha Tarkkanenkin viime kaudella jo pääsi pelaamaan liigapelejä, mutta sitten taas semmoinen tietty tasaisuus puuttuu hänen otteesta huomattavasti. Mutta kiva nähdä Otto Honkaheimo niin kuin IFK:n paidassa, että ex-lukkokapteeni, suht kokenut kaveri jo, niin pääsisikö hän ihan uuteen driveen sitten uudessa paikassa. Et sitä odotan kovasti. Mutta onko Kallella tuohon puolustukseen jotain vai siirrytäänkö hyökkäykseen, joka on aika laaja? No siis, ei tuon viisikon jälkeen, niin siellä on nuoria kavereita ja kyllähän niinku kokemuksen kannalta niin Salmi on ehkä lähimpänä sitä mun mielestä, mutta se on, riippuu siitä, että mitä Törmänen sitten haluaa hakea sillä parilla tai vikalla parilla, että mielenkiintoinen on ja mieluummin ylitarjontaa kuin alitarjontaa, että eihän se ehkä positiivinen ongelma Törmäselle kumminkin. Mutta sitten hyökkäyksen kimppuun, niin siellä on nyt lähtiöitä, mutta on kovia tulijoitakin, että Tomas Saborskia ja ehkä isoimpana Joonas Rask, joka nyt hakee ehkä uutta alkuuralle, Robert Lane, nuori lupaus, mutta on ollut erittäin hyvä CHL-otteluissa. Lähdetään perkaan vaikka kaksikosta Tomas Saborski ja Juuso Puustinen. Kyllähän siinä on kaksi todella kovaa pelaajaa näille liigakentillä. Molemmilla on potentiaali iskeessä 30 maalia kaudessa. Et pitkään sai IFK-fanit pelätä sitä, että miltä laituriosasto näyttää, kun yhtäkkiä Pakarinen ja Keränen niin molemmat teki kesällä se NHL-sopimuksen, niin kuin tuossa sanottiin. Että no sitten sieltä tuli sellainen kalo haaviin kuin Tomas Saborski, viime vierailu, kaikki muistaa mitä teki Ässissä. Siellä 35 maalia, maalipörssin voitto. Ja sitten viime kaudella UFA-riveissä KHL:ssä. Tahti nyt ei ollut sellaista, tai miten käynyt erityisen mainittavaa, mutta on osoittanut CHL-peleissä olevansa ihan yhtä vaarallinen kuin aina ennenkin, että on, voisin sanoa, että me selkeä ykkösyökkäjä IFK-riveissä. Juuso Puustinen sitten toinen isokokainen hyökkää viime kaudella 23 maalia. Varsinkin alkukaudesta mätti maaleja todella kovalla tahdilla ja nyt silloin yksi kausi kemia ala Corey Elkinsin kanssa ja sitten nyt kun kaveri löytää toisensa jo heti ja niin kuin on jo vanha historia, niin siellä jälki voi olla jopa ensi kauttakin niin kuin tiuhempaa. Siinä on kyllä todella kova laituri kaksikko heittää IFK:lta kentällä. Mä otan nappaan siitä ykkös- ja kakkosentteri, eli ykkössentteri Corey Elkins, niin siinä on aika briljantti pelaaja liigaa. Ehkä suuremmalle yleisölle ehkä aliarvostettu kaveri, mutta siis tajuttoman monipuolinen pelaaja. Pelaa kahteen suuntaan todella hyvin. Isoksi pelaajaksi, 193 senttiä pitkä, hemmetin hyvä luistelija. Luistelutekniikka on kohdallaan, pääsee hyvin vauhtiin luistelimien kanssa. Unohtamatta sitä, että pelaa hyvin joukkueelle aina. Ja kyllä tuo viime kauden tehotkin, niin 15+25 on todella hyvät. Ja elikkä sillä on vähän ollut ajoittain se, että omat laiturit ei ole välttämättä aina pystynyt ihmettekoihin, mutta silti hän pystyy tekemään kavereista parempia. Elikkä se on selkeä ykkössentteri IFK:ssa. Kakkosentteri Teemu Ramstedt, niin nyt on taas iso näytön paikka. Kokonainen kausi lähtee nyt IFK:ssa jälleen. Aikanaan mestaruuskautena jäi kojon epäsuosioon.
koska se, mikä on vaivannut Ramstettiin uralla, on ollut ehkä se epäurheilullisuus, ei epäurheilijamaisuus, mutta just se, että ehkä se treenaaminen ei ole maistunut niin paljon ja ollut huonossa kunnossa. Mutta niin kuin muistetaan Bluesista, Lauri Marjamäen alaisuudesta, Ramstedt oli todella hyvä, eikä turhaan saanut sopimusta Pietari SKA. Mitä Kalle kuitenkin monille voisi sanoa, että Ramstedt on hyvä jätkä. Olisiko nyt Ramstedtilla nyt sitten mahdollisuus näyttää, että hän kuuluu liigan huippuihin? Niin, no se on hyökkääjillä on se hyvä ja huono juttu, että pitää olla hyvä ketjukaveri. Tai siis niin kuin ollaan hyvin usein nähty, että hyvä ketju nostaa niin kuin kaikkien pelaajien profiiliin tosi paljon. Ja sama pelaaja voi olla ihan eri näiden ketjukavereiden kanssa. Kuuluisin ehkä tämmöisestä profiilin nostosta, niin on ehkä Jokereistani Antti Kerälä, joka oli sillä kuuluisella kaudella, niin melkoiseen alamäkehän se on lähtenyt, ja Ramstedtillakin Bluesissa oli se, että oli kavereita, jotka pisti niitä lättyjä sinne verkkoon, niin kyllähän se niin kuin automaattisesti nostaa odotusarvoja ja peli, niin kuin pelaamisen tasokin nousee siinä samalla, että tämä joukkueen laji kumminkin tämä jääkiekkokin, niin kyllähän tässä niinku kaverit auttaa toisiaan tietysti. Pitää muistaa, että hän kuitenkin breikkasi Mikko Granlundin ja Eero Ahtolan kanssa IFK:ssa. Eikä Granlundikaan Suomen kovin sniperi kuitenkaan ole, että Ahtolahan sinä vuonna maalit teki. Tuo on totta, että hyvät jengi ja varsinkin ketjukaverit auttaa omaa pelaamista huomattavasti. Mutta pakko nostaa kuitenkin, ellei jätkillä ole vielä Ramstedt lisää, niin kuitenkin Matti Kupärinen, joka nyt on lähtökohtaisesti 2-3-sentteri, niin varmasti näyttöhalut on jäätävän kovat. Kalpassa kovaa jälkeen, KHL:ssä, sitten viime kaudeksi IFK:ho, heti loukkaantui koko kausi pilalla, vaan 12 ottelua sai kasaan. Nyt on kunnossa, todella hyvässä kunnossa, ja näyttöhalut on varmasti jäätävät. Kupärinen, kun tuli viime kesällä IFK:hon, niin hänellä oli älyttömän kova into päällä, nyt pääsi kerrankin isoon joukkoon, se ison seuraa, missä on näyttöpaikka. Niin tavallaan Kupärinen tulee ihan uutena pelaajana joukkueeseen, koska niin paljon on sivussa. Et nyt on hieno nähdä, mihin suuntaan hän on menossa. Et jos vaikka pisteet ei tulisi, hän kuitenkin älyttömän kova kahden suunnan hyökkää. Totta kai Kupärinen pelaajalta odotetaan kovia pisteitä myös kovan työn lisäksi. Mutta olisiko Mika Partasesta kuitenkin siihen läpimurtoon, että nyt ainakin nuo CHL-pelit on ollut aika väkevänlaista Ramstedtin vierellä. Että olisiko Ramstedt Partanen semmoinen tutkapari ensi kaudelle? Kuitenkin ollaan Heimon kanssa monta vuotta odoteltu Partaselta, että jos hän nousisi sinne eliittiin, koska kuitenkin pari kovaa kautta A-junnon jälkeen, niin Mississauga, St. Michaelis, Majorsissa OHL-liigassa. Ja sen jälkeen tuli takaisin sitten IFK:hon, jossa peliaikaa ei tullut. Mestiksessä Jukureissa hyvä kausi, ja viime kausi oli ehkä tututtelu vielä liigakaukaloihin. Kyllähän Mika Partanen on ehdottomasti yksi niitä pelaajia, eli on isokokoiseksi pelaajaksi todella hyvä luistelija. Sitten tekee töitä molempiin suuntiin. Sitten sen jälkeen, no nyt on aina omannut hyvän laukauksen, ja nyt jopa nostaa sitä katsetta vähän ylös, eli katsoo, miten vetää, ja siitä nyt kertoo noin todella hyvät pisteet sitten tuolla jääkiekon mestareiden liigassa. Siinä on kyllä aika lailla valmis ketju, Partanen, Ramstedt, Puustinen. Siinä löytyy oikeastaan kaikkea, että sellainen duunari, pelirakentaja, maalintekijä, sitten kun vielä Partasellakin on potentiaalia Iiro Pakarismaiseen kauteen. No en nyt usko, että lähtee pelaamaan pakkia ja sentteriä ja näitä, mutta kuitenkin, että on sellainen voimahyökkäjä, joka pystyy sitten pistämään se laatan pussiin sitten moneen kertaan. Että tosiaan muutaman kauden odotellut ja Partasen läpimurto, että tosi lähti hieman yllättäen OHL. Tosittain johtuu siitä, kuinka IFK:lla oli ja on todella hyvät 92 ja 93 ikäluokat.
ja sitten muutama vielä lupaava 94-nenkin, niin et kyllähän siinä Partan oli ehdottomasti yksi niitä helmiä, joista sitten odotettiin, että lähtee sitten ura aukeamaan ihan liigapuolella sitten ylöspäin. Mutta ajatellaan, että me ollaan vasta nyt kärkihyökkäjät käyty läpi, ja sitten täällä on kuitenkin ikitaisteli Arttu Luttinen, joka pystyy räppäämään sen parikymmentä maalia. On Joonassa Rask, josta Kalle saa jatkaa ihan kohta. Sitten on tykinkuola, Kiemingin tykinkuola Matti Lamberg, joka taklaa kaikkea, mitä liikkuu. Omien sanoissa nyt on oppinut taklaamaan niin, että ei pistä itteensäkin pihalle puoleksi vuodeksi. Ja sitten on Sami Blomqvist, pienen kokoinen kaveri, joka nyt, ei ole, en nyt ole sota varma, että saiko se nyt rajautilta sen sopparin, mutta kuitenkin Mestiksissä tosi kova maalimäärä viime kaudella ja muutenkin hyvää peliä. Ja sitten just nimenomaan Robert Leino, joka jolta itse on ottanut pari vuotta semmoista läpimurtoa. Mutta nyt CHL-peleissä on ollut todella vahva, että olisi jopa ylempää ketjura oli tarjolla. Unohtamatta tietenkään Toni Leinosta, pikku väkkerä, hemmetin nopea luistelija. Energiaa löytyy, joka vaihtoo. Yleensä maalintakotilanteessa on semmoinen pieni Antti Pihlström-maisuus lyönyt pintaan. Ja sitten vielä lisäksi Jasse Ikonen, joka pystyy pelaamaan sentteriä sekä laituria, että hänelläkin on niin kuin ykkösestä neloseen ketju ihan mikä vaan paikka avoina. Että Ikonenhan on sitä Erralon kanssa samaa ikäluokkaa tai samoihin aikoihin. Pelas loistaa U20 MM-kisat, että sen jälkeen hän on ollut Jyppiä Kalpaa käynyt läpi ja nyt sitten yllättäen kesken viime kauden tuli IFK. Mutta nyt tämän Kallelle puheenvuoron seuraavaksi. Joo, Joonas Rask, joka ei ehkä niin lentoon lähtenyt kuin veljensä, mutta paluu muuttaa nyt liigaa. Ehkä edellinen visiitti Helsingissä ei ollut niin huikea, mitä sitten monet toivoi ja odotti, mutta lisäksi julkistustilaisuus oli aikamoinen iso screeni, kuka sieltä tulee, Joonas Rask, mutta joo, jatko vaan. Joo, no se nyt oli oma juttunsa sekin, mutta siis jokerikauden jälkeen, niin, tai kun kausi siellä loppui, niin siirtyi AHL ja pelasi muutaman peli NHL:ssäkin, mutta tosi energinen pelaaja, se, että saako aikaiseksi niin se on eri asia, että kyllähän siellä niinku liikettä tapahtuu, mutta toivottavasti Raskin kannalta niin tulisi myös pisteitäkin, että nythän toi tuleva viikko näyttää, että miten se lähtee liikkeelle. Kyllä Joonas Rask ainakin näette nyt alkusyksy CHL-pelien perusteella saanut huomattavasti lisää jalkoja, tai no, voiko nyt sanoa huomattavasti, mutta on luisti liikkuu selvästi entistä näppärämmin, ja siellä on ollut ilmeisesti hyvä kesä Raskilla takana, ja siinä nyt varmaan yksi niistä syistä, että kuinka on se kuitenkin, mikä on ollut heikkoutena, että on tavallaan ihan ok jokaisella osa-alueella, mutta mikään niin kuin ei ole noussut esille. Että en nyt tiedä, onko sitten se luistelu se, että nouseeko nyt ihan, onko ihan huippuluokka, mutta kuitenkin sellainen, että keskiverto pelaajista nyt nousee esille kuitenkin, että siellä nyt Pakarisen ja sitten Keräsen lähteen myötä, niin siellä on paikka sitten ihan kärkiketjuissa, että jos siellä nyt se Partanen, Ramstedt, Puustinen, kolmikon, yksi kenttä, niin onko sitten siellä Zaborski ja sitten Elkinsin kanssa niin kuin esimerkiksi sitten paikka siinä. Vai pelaako sitten Puustinen sitten viime kauden tapaan sitten Elkinsin kanssa. Mutta kuitenkin Raskilta odotan isoa kautta ja on, kyllä nyt siinä on sellainen tavallaan näytön paikka. Että nyt tavallaan se on näytettävä IFK-faneille, että kyllä se nyt, että kuitenkin taso löytyy sen verran. Että mutta ainakaan ensi kaudella ei sentteripula jälleenkään tule. Että Tuomas Nykop tietenkin yksi vahvin ehokas just nelosentteriksi, mutta siis että se on kuitenkin kaveri, jotka pystyy pelaamaan laidalla sekä keskellä on Nykop, Luttinen, Ikonen ja Leino, että siellä on niinku vaihtoehtoja löytyy Antti Törmäsellä ainakin hyökkäykseen. En tiedä, helpottaako joka tilanteessa, mutta varsinkin jos nyt loukkaantumisia tulee, mitä nyt IFK:ssa aina tuntuu tulevan enemmän tai vähemmän, että saa nähdä, miten tämä pakisto kestää
kun aika monen kautena joutui kesken kauden hankkimaan. Viime kaudella Henrik Forsberg ja Ilkka Vaarasua monena vuonna IFK on korjaamaan noita loukkaantumisia. Että. Mut suhteellisen laaja rosteri tälle kaudella kuitenkin on. Et tuskin kuitenkaan tällä kaudella käy niin kuin viime vuonna, että siellä oli taas jätkää, meni ovista ja ikkunoista ja Helsinki-Vantaan terminaali tuli tutuksi noista IFK-jääkiekkokasseista. Mutta sitten ehkä vähän nimettömämpi nimi, mikä pitää nostaa esille, eli Matti Lamberi. Mielenkiintoinen haku siinä, että intoa on todella paljon ja ainakin sitä taklausintoa jopa sen verran, että lähtee itse sitten tosiaan sairaslomalle siitä mieluummin, kun itse jäisi pelaamaan. Pituutta nyt ei kovin paljon ole, mutta luisteluvoima ja sitten oma taklausvoima on kyllä sellainen, että tekee sitten kovaa jälkeä nelosketjussa. On oikeastaan ihanteellinen pelaaja nelosketju ihan mille tahansa liigajoukkueesta. Sitten mitä on vielä kuullut kaverin harjoittelu niin kuin innosta ja siitä motivaatiosta, niin on kuullut todella hyviä asioita, että jätkä kuulemma asuu salilla, että ja jopa sen verran, että no NH nyt on totta kai tavoitteena, että miten nyt todennäköinen se sitten on, että kuitenkin potentiaali on sen verran kova ja sitten haluaa tehdä työtä, että pohjois-amerikkalaiset rakastaa niin kuin fyysisiä pelaajia sitten omiin nelosketjuihin ja sitten tässä nyt siinä 2013 alle 20 kisojen aikaa Philadelphia Flyersin kykyjen etsijät ihastui Lamberiin, että no en nyt tiedä, onko siitä ollut millään tasolla, kun ei varassa tullut tai eikä tullut kutsuukaan sinne kesän leireille, että näyttää, siellä on varmasti kuitenkin nimi löytyy joista papereista, että jos nyt pelaa hyvän tämän kauden, niin onko sitten jopa sitten paikka jossain harjoitusleirillä sitten ensi kesänä, että kuitenkin todella kovalla motivaatiolla varustettu kaveri. Mutta aika vissi IFK:lle pikkuhiljaa paketissa, eli Kalle loppu on jotain lisättävää. Ei, me voitais kruisailla tää liigan ennakkopaketti vielä Lahteen, Suomen Chicagoon ja Pelikaanien riveihin. Kyllä, Suomen Chicagossa on nyt taas aika muuttunut joukkue. Siellä on päävalmentaja vaihtunut, Erkan oppipoika, poika Tomi Lämsä, ensimmäistä kertaa Lahdessa päävalmentajana liigatasolla. Et nyt on mielenkiintoista nähdä, mihin suuntaan Lämsä saa nyt joukkueen. No ei tässä sanota hinattua, mutta mielenkiintoinen paketti on Pelikanssillakin kasassa. Paluumuuttajien valmennuksessa ja pelaajistonkin puolella. Että onko pojalla mitään yleistä vai lähdetäänkö vetää noista maalivahti kaksikosta kautta kolmikosta? No jännä nähdä toi Lämsän urakehitys, mihin lähtee, että areenan kirkkaat valot ja odotukset tuli tutuiksi, että saas nähdä, miten 100 kilometriä pohjoiseen päin tekee, että millaisessa ura siirtymässä nyt Lahdessa sitten päästään, että ehkä odotukset ei niin kovasti ole Lämsää kohtaa, mitä ne ehkä Jokereissa oli, että ja saa nähdä, miten lahtelaiset lähtee sitten suuntaamaan tuon Lämsän alaisuudessa. Mutta mielenkiintoinen episodi, tai mitä nähtiin harjoitteluotteluissa, niin Lämsän kakkosvalmentaja Mikko Saarinen raportteen mukaan niin katsomosta käsin valmensi. Ja sitten taas urheilujohtaja Mika Saarinen niin oli taas aitiossa Lämsän vierellä. Niin kyllä mä oon aina ainakin liputtanut sen mukaan, että ne urheilujohtajat kuuluu sinne toimistoon ja aitioihin, eikä missään nimessä vaihtoaitio sinne penkin taakse. Että jännä nähdä, mihin suuntaan toi homma nyt sitten lähtee kauden aikana menemään, koska kuulostaa ainakin aika hassulta, että mitä kunnit sanoo tuohon. No, valmentaja, pelaajat pelaa. Mutta ethän se urheilujohtaja sitten niinkään valmentajaa saa. Mutta siitä on hyväkin ehkä siirtyy Jere Myllyniemi, joka nyt on ykkösmaalivahti ja viime kausi oli loistava häneltä, josta Heimo voi varmasti jatkaa. Kyllähän Jere Myllyniemi
osoitti viime kaudella, että pystyy hoitamaan se ykkösmaalivahdin vastuu ja sitten johdatti myös sitten pelikanssi ihan pudotuspeleihin asti tiputtamalla sääliplayereissa sitten Helsingin IFK:n suoraan kahdessa ottelussa. Ja näin samalla sai Muoville Peltosen uran pakettiin, että on kokenut maalivahti 31 vuotta ikää. Pelasi käytännössä koko kauden viime kaudella, että ei siinä Juvosella ja sitten muilla maalivahdilla sitten ollut paljon sanottavaa siinä, kun Myllyniemi pelasi sitten yksinään lähes. On pelasi tosiaan muutaman vuoden tuossa liiga Saipassa ja sitä ennen Ruotsin puolella, että on liigakaukalot on tutut kuitenkin Myllyniemellä ja siinä on kyllä sellainen maalivahti, kenen varaa peli kanssa voi rakentaa. Ja sitten kun vielä sitten kakkosmaalivahtina on potentiaalinen maalivahti kuin Janne Juvonen, löytyy Näsville NHL-varaus, eli omaa sen luokan potentiaalia. Ja oli kolmosmaalivahtina nyt alle 20 MM-kisoissa viime vuoden vaihteessa, jossa Suomi sitten se maailmanmestaruuden voitti. Että ei nyt ihan huono kaveri. Ja Juvonen nyt tosiaan se pääsi pelaamaan sitten ihan liigafinaaleissa Ässiä vastaan, mutta osoitti siellä jo loistavia otteita. Ei ole kuitenkaan päässyt sit ihan lopullisesti näyttämään, että pelimäärät on ollut niin vähäiset tuon liigan puolella, että en tiedä sitten, miten Juvonen on nyt vetänyt sitten Juvonen on vetänyt kesän sitten, että ansaitseeko sitten lisänäyttöpaikkoja muutamien pelien verran sitten enemmänkin sitten, että on kuitenkin potentiaalinen kaveri. Mutta Aravirtan ei uskaltanut peluttaa Juvosta viime kaudella, järpäisesti usko Myllyniemeen. Ja tavallaan se kuormitus näkyi Myllyniemen otteessa just silloin, kun pelikanssi oli se vaikea putki. Mutta pakko vielä Myllyniemestä jatkaa, että ura on aika mielenkiintoinen. Jo 2002-2003 kaudella ensimmäisen kerran liigaa plussin paidassa pelannut. Ja silloin jo suuren yleisön tuntevuuteen nousi Myllyniemi, ilahdutti. Mutta selkeä kaveri katosi kokonaan. Siirtyi joka Alsvenskan, niin sen jälkeen kävi jopa Super Elitserien, eli Ruotsin A-junnoja pelaamassa. Ja sen jälkeen sitten uudestaan liigan mestiksen SHL Alsvenskanin kautta. Saipassa pelasi monta vuotta ykkösmaalivahtina, ja nyt sitten taas Lahdessa alkaa jo kolmas täyskausi. Mutta vielä puhuttiin, että Juvonenhan on nuori lupaus, niin kuitenkin kolmas maalivahti, kuitenkin Toni Eskelinen, joka pelasi viime kaudella Kärppiä A-junioreissa ykkösmaalivahtina ajoittain. Että iso muutos kuitenkin Oulusta Lahteen, koska Oulussa on aika selvä homma, että siellä on aika monta jätkää edellä maalivahtipapereissa. Siitä on varmaan hyvä siirtyä puolustukseen, josta löytyy myös liigan pelinestori Jan Latvala. Joo, ei varmaan teräsmies titteli tarvii antaa kellekään muulle kuin Jan Latvalalle, että kyllä nämä on niin kuin koko liigan tiedossa, että älytön kunnioitus Latvalaa ja uraa kohtaan, että ei kukaan mene mitään törkytaklausta sinne antamaan, ja jotenkin herrasmies pelaaja. Mutta kertoo paljon, että Latvala veti meidän 39-vuotiaana EHT-pelejä, että niin kuin, että viime kaudellakin 24 pistettä, että vaikka onkin vanha kokenut kaveri 42 vuotta tullut täyteen, niin silti pystyy pelaamaan todella kovalla tasolla. Ja kuitenkin just Latvalalla on just ollut se fyysinen kunto, on ollut just se avainasema. Ja vaikka vanhan liike on tosi hyvä, että niin kuin monethan Latvala itsekin sanoi, että ei mikään hätä lopettaa, kun homma toimii näinkin hyvin. Mutta Latvala ohella Kärkipakke ja Juha Leimu, Tomas Kudelka. Lähtekää vaikka aivan niistä. Näinhän me ollaan aloitettu, että otetaan kärkiketkä tekaan ja sitten katsotaan, mitä jäljelle jää, jos näin vitsikkäästi sanotaan. No jos Latvalasta pitää jotain vielä sanoa, niin mikä siinä pelatessa, kun kolmella viime kaudella, tai kolme täyttä kautta putkea, eli pelannut runkosarjan täydet ottelut, että siinä on oheisharjoittelut onnistunut ja kropahuolto. Voisi aika sanoa täydellisesti, kun kuitenkin puhutaan kuitenkin yli 40-vuotiaasta pelaajasta.
siinä todella poikkeuksellinen kaveri. Sitten Juha Leimat on vähän nousi oikeastaan hieman yllätyksellisesti Tapparaa aikoinaan ja sitten pelannut pientä vuoristorataa, eli pelannut todella hyvän kauden, sitten ollut keskinkertaista ja sitten ollut taas sitten vähän parempaa, että on siis se kuitenkin lähtökohtaisesti, vaikka Latvala nyt pelaa hyvällä tasolla, niin kuitenkin sitten omasta mielestä se pelikanssi ykköspakki, että Leimolla nyt ne vahvuudet on sitten hyökkäyspääpuolella, eli on hyvä, todella hyvä kiekollisena, ja sitten haluaa myös nousta niihin hyökkäyksiin, ja kyllä siinä sitten laittaa nousevalla hyökkäjällä, niin on helppo katsoa, kun siellä on neljäs pelaaja mukana, mikä sitten avaa sitten lisäpaikkaa sitten siihen maalintekoon. Sitten nyt muistaisin, että tosiaan Tomas Kudelka, Vitkovisesta hankittu tsekkipuolustaja, on sellainen puolustava puolustaja, ja on nyt tuo sellaista tasapainoisuutta sinne pelikanssin puolustukseen, että on todella hyvä haku tänne kotikaukaloihin. Sitten nyt jos vielä nostaisi yhden, niin Henri Laurila, että se on todella rohkea posta, on todella kokenut myös, että 34 vuotta jo ikää, iso kokoinen, kyllä on todella sellainen kokenut ja varma puolustaja, että laukaus nyt on edelleen kova, mutta miten sitten usein sitten napsahtaa sinne tolppien väliin, että siinä nyt, no laukaustarkkuus nyt yleisesti suomalaisella puolustajalla nyt harvoin se nyt niin useasti sinne osuu, mutta kyllä nyt Laurilallakin niitä paikkojakin on siunaantunut jo aika paljon nyt tossa viime kausina. All right, mennäänkö me sitten suoraan hyökkäykseen, kun vähän loppuu juttu kesken, niin siellä on kumminkin melko samanlaisen viime kaudesta pysynyt toi runko, että aika lailla samat tai samojen kavereiden olkapäille ja hartioille menee tämä pisteiden tekeminen tänäkin kautta. No on siellä pari uutta kaveria kuitenkin, että Jordan Smotherman, isokokoinen kaveri, no okei, myönnetään, että ei ehkä taitavimpia kavereita, mutta laukaus kuitenkin pitäisi olla semmoinen, että maaliasti pitäisi liikatason lähtökohtaisesti mennä. Mutta taas Juhani Törmän, joka siirtyi loppukaudesta, siirtyi silloin siirtoikkunassa Jokereista pelikanssiin, niin mä näkisin, että Juhani Törmän on pelaaja, joka pystyy nousemaan seuraavalle tasolle. Sitten taas Andre Hakkulinen, Mestiksestä tullut pelaaja, niin hän pystyy myös kiekollisena tekemään temppuja. Että hän olisi myös yksi. Totta kai siellä on Tyler Radenbaa, ykkössentteri, jolta odotetaan mainetekoja. Sitten taas tsekkivahvistus Mihal Repik, nopea luistelija ja taitava pelaaja, niin häneltä odotetaan myös niitä pisteitä. Mutta mä nostan vielä yhden, sitten saatte jatkaa, niin Joel Mustonen. Joel Mustonen, niin 21-vuotias kaveri, niin Ruotsissa junnuraa pelannut, niin kun isänsä on ollut siellä pitkään ruotsalaiskiekkovalmennuksessa mukana, niin vakavat terveysongelmat haitannut jopa, tai mennyt katkaista jopa uran. Mutta nyt tällä hetkellä pitäisi kuitenkin suht hyvässä kunnossa olla. Niin mä veikkaan, että hän on terveenä, niin iso rooli on hyvin mahdollinen, että läpimurtoa löysin Joel Mustoselle, mutta jatkakaa siitä. Joo, kyllähän Joel Mustonen nyt viimeisimpänä mainitun nimi, niin pääsi pelaamaan maajoukkueen puolella kanssa muutaman pelin noissa harjoitusotteluissa European Challenge-peleissä. Osoitti siellä hyvää luistelua, että luisti liikkuu todella näppärästi. Menetti tosiaan kauden 2012-2013 kokonaan sitä ennen todella laadukkaassa CLFT:n ruotsalaisjoukkueessa todella lupaavia otteita ihan miesten puolella ja jopa siellä niin kuin, paikka oli jopa melkein jo varma niin kuin näiden CLFT:n omistajien papereissa, mutta tosiaan terveysongelmat sitten vähän sitten siellä hidasti uraa, kävi lainalla Team Roon puolella ja
Westerosin puolella Allsvenskanissa, mutta päätti sitten sen menetetyn kauden jälkeen tulla sitten Lahteen ja viime kaudella nousujohteinen kausi pelasi todella hyvin loppukautta kohden ja todella hyvän luistelun lisäksi niin pelisilmä on todella hyvällä tasolla ja osaa sijoittua nuoreksi pelaajaksi todella hyvin. Mutta kyllä omaa mielessä kaikista mielenkiintoisen pelaaja on Floridasta kiekko, jopa Florida Panthersin paidassa NHL-puolella pelannut Michal Repik. Todella kova luistelija, raitin laituri, on todella kova vahvistus liigapeleihin ja en tiedä onko jopa joku tsepainako tsekki ylpeys tai joku semmoinen tsekkilaiskuus, mutta jos nyt tällaista nyt ei ole taustalla, niin Michal Repikistä voidaan odottaa kovaa pelaajaa tänne kotikentille. Tälle Redenbach melkein itse oikeutetusti ykkösketjun sentteri. Viime kaudella lähes piste per peli taas, että on varsinainen syöttökone. Ja kyllä siinä nyt on, jos siellä Repik esimerkiksi toisella laidalla on, niin, tai ja Vili Sopanen, niin kyllä nyt siinä verkko heiluu ja tulee heilumaan muutamisen moneen kertaan kauden aikana. Vili Sopanen tosiaan pisteennätys viime kaudella ja oli jopa yllättävän hyvä Jypissä, ei oikein meinannut kulkea Sopasella, mutta löysi oman roolin itselleen pelikansissa ja oli pelikanssin paras hyökkäjä sitten viime kaudella. Mä nostan vielä tuon Hannes Björnis, eli viime kauden pelikanssi ajunnujen kapteeni. Kovat pisteet ajunnujen SM-liigassa ja sitten playoffeissa hyvät pisteet. Isokokoinen laituri ja raameakin löytyy. Niin mä uskon, että hän on yksi mahdollisista pelikanssin yllättäjistä ensi kaudella. Kyllähän tuossa on tilaa murtautua läpi ja kuuluisat loukkaantumiset. Se on tässäkin, tässä lahtelaisillakin vähän pelotteena, että totta kai siellä on pelaajia, mutta sitten se laatu saattaa loppua tosi aikaisessa vaiheessa, jos näille tähtipelaajille tai niin kuin isomman roolin pelaajille sattuu noissa loukkaantumisiin, niin sitten se menee vähän, että pitää mennä junnoista ottamaan. Et tietenkään sitä ei toivo kellekään joukkueelle noita loukkaantumissumia, mutta hyvin paljonhan niitä on viime vuosin nähtykin. Nimenomaan lopuksi hetket sitä alkaa olemaan just rutinoituneita liigajyriä, voisi jopa sanoa, että Tommi Paakkolan vaara, niin vissiin kapteeninauhaakin on pelikanssissa pitänyt. Alkaa ikä painaa jo vähän se Marko Pöyhönen, telaketjuosaston miehi ja Pekka Saaren hoimoseemo. On jännä nähdä, että miten tällä kaudella sujuu uusien pelikavereiden tai ketjukavereiden kanssa, koska viime vuonna kuitenkin Saaren heimo oli suht vakuuttava, varsinkin kun oli Radek Smolinak vierellä. Kuitenkin viime kaudella 11+17 runkosarjan puolella. Toisko kokeneelle sentterille nyt sitten tavallaan nyt paikka on vähän niissä eri ketjuista. Et niin kuin Kalle just äsken sanoi, niin nyt on tilaa ottaa nyt niitä paikkoja, koska roster on sen verran kapea. Mutta varmaan alkaa olla pelikanskin pikkuhiljaa käsiteltynä, ellei herroilla ole muuta, niin meillähän on vielä meidän niin sanottu tuommoinen liigarankinkin ensi kaudella muodostettu. Se voitaisiin varmaan aloittaa sieltä peräpäästä. Joo, jonkun se viimeinen on oltava ja me nyt lätkästiin se uudelle tulokkaalle, että meidän mielestäni vielä ei Vaasan Sport hirveätä menestystä pääsee nauttimaan liigassa tänä vuonna, että varmasti pääsee kiusaamaan, mutta sen verran matkaa on vielä kirittävänä, että ei vielä meidän mielestäni sen suurempaa yllätystä pääse tekemään. Ja sieltä 13 meiltä löytyy sitten tälle kaudelle Kalpa. Elikkä sen verran on muuttunut nyt
paletti Kuopiossa päävalmentajaa pelaajistoa myöten. Että ei uskota, että tuota sijaa pahemmin ylemmäksi mennään. Sitten sieltä 12 löytyy Ilves. Ja osittaisena syynä, että kyllä Kolppasen lähtö, Keräsen lähtö vaikuttaa sen verran, että ei Ilveksessä vielä pudotuspelipaikalla juhlita sitten kauden päätteeksi. Ja kymppipaikalle, joka vielä jää pois pudotuspeleistä, niin kello loppuu, tai kello alkaa kesäloma aikaisemmin. Se on nyt, menee tuonne hitsaikaupunkiin, eli Pori Ässät ottaa valitettavasti paikan 11. Siellä on nyt kärkijätkiä niin sanotusti, tai isoja palasia lähtenyt pois joukkueesta. Ja liikaa ei ole tullut vahvistuksia, joten Ässät ottaa nyt toisen kauden peräkkäin, rakentelee joukkuetta tulevaa kohden. Joten he on paikalla 11. Viimeisenä esitelty joukkue, Lahden Pelikans on se joukkue, joka ensimmäisenä pääsee. Viime kaudessa oli lomarengaskierros, saa nähdä mitä se on ensi kaudella, mutta kuitenkin Nifon tuli villikorttiotteluihin. Pelikanssilla on kuitenkin sen verran rutinoitun joukkue, yllättävän samana pysynyt sapluuna, ja viime kaudellakin nähtiin, että se riitti villikorttikierrokselle, joten se oli selvä valinta, että näistä, mitä nyt ollaan mainittu, että he pääsevät sinne taistelemaan pudotuspelipaikasta. Sitten sieltä 9 löytyy Hämeenlinnan pallokerho, eli HPK, joka tulee Saroksen johdolla tulee sitten pääsemään säälipudotuspeleihin. Ja aivan kuten viime kaudella siellä kaatui Jokerit, että miten tällä kaudella, mutta siellä ei ehkä hyökkäyskalusto ole nyt niin vahva kuin mitä muilla joukkueilla, mitä nyt tässä ylempänä on, tai sitten tässä jopa muutamaisia alempana, mutta Saros tulee pelastamaan paljon. Ja jos tähän ottaa suoraan perään numero 8, eli Espoon Blues. Et Blues jatkaa edelleen niin kuin vakuuttavalla jäljellä, että siellä on hyviä pelaajia, joukkuet täynnä joka pelipaikalla, että Nieminen on hyvä maalivahti, ja sen lisäksi löytyy tarvittavaa leveyttä puolustuksesta sekä hyökkäyksestä. Ja ensimmäinen varsinaisista päijäreistä niin sanottu putoava joukkue on viime kauden sensaatio Lappeenrannan Saipa. Eli siellä nyt on hyvä tekeminen nyt on päällä ollut pitkään Pekka Tirkkosen joukkueella. Toimistoa myötä Riku Kallioniemi Tirkkonen tekee yhteistyössä iso juttu Lappeenrannassa. Hippusen on joukkue kuitenkin keventynyt viime kaudesta niin sanotusti. Niin Saipa kuitenkin on sitten mukana taistelemassa nyt niistä playoff-paikoista, mutta villikorttikierroksen kautta mennään. Ja viimeisen suoran pudotuspelipaikan saava joukko, eli numerolla 6 on JYP, joka kokenee runkansa ansiosta, tulee tosiaan selviämään nämä kauden vaikeudet, ja siellä Tuomas Tarkki on hyvä maalivahti, ja siellä yllättäen JYP jälleen kerran löytyy pudotuspeleistä. Viidentenä ja neljäntenä sitten niin sanotut mustat hevoset. Viidentenä ensimmäisen tulee Turun Palloseura, joka nyt isolla joukkue organisaatiomuutoksen jälkeen tulee taas taistelemaan mitallipeleistä. Niin kovat vahvistukset on, niin nyt sitä semmoista laatua on saatu joka alueella niin paljon, että he menee playoffeihin. Sanotaanko nyt selvästi, mutta viides paikka on kuitenkin tukeva. Ja heti perään neljäntenä ehkä toinen musta hevonen, Helsingin IFK. Siellä on uusi päävalmentaja, muutenkin uudet kujet. Ja kuitenkin niin paljon tulivoimaa, että jos puolustus- ja maalivahtipeli toimii, niin siellä ollaan sitten neljäntenä. Ja runkosarjan kolmanneksi nousee Tampereen Tappara. Että kyllä se sen verran kova materiaali on, ei ehkä niin kova ja leveä kuin jäljellä olevilla, mutta
ihan varmasti pelaa mitalleista ja mestaruudesta, että tässä on pieni kaula vähän noihin edellisiin, että vähän kumminkin nuo hankinnat on ollut tuolla IFK:lla ja tai tuolla TPS:ssä, että miten ne sitten saa klikkaamaan, mutta niin kuin Tapparalla on se rutiini ja 2 vuotta putkeen finaaleissa, niin kyllä siellä asioita tehdään oikeinkin. Sitten kakkospaikalta löytyy vahvistunut pronssijoukkue Rauman Lukko. Siellä todella kovalla materiaalilla Lukko tulee niin kuin vetämään runkosarjan läpi. Ja tosiaan, ei, jos pronssijoukkueesta ja sitten rosterit parantuu tavallaan jopa noinkin paljon, niin ei sille voi muuta povata kuin hyvää kautta. Ja sokerina pohjalla sitten meidän runkosarjan ykkönen on viime kauden ylivoimainen runkosarjan voittaja ja jääkiekon Suomen mestari Oulun Kärpät. Perustelun paljon kaipaa, mutta se on niin kova paketti, maalivahdit, pakisto, hyökkäys. Se on niin paljon rutiinia, se on niin paljon, että Lauri Marjamäki on tehnyt kaikki yksityiskohdat niin tarkaksi siinä hommassa. Niin Lukko on ainoa, joka pystyy runkosarjassa Kärpät haastamaan. Ja nämä kaksi joukkuetta on sellaiset, jotka nyt saattaa kestää muutaman avainpelaajan loukkaantumisen. Ei tietenkään säily siitä niin kuin ilman vahinkoa, mutta niin kuin näissä joukkoissa on eniten sitä leveyttä, mikä sitten minkä avulla sitten pääsee yli siitä sumasta. Että vähän on kumminkin vielä etu tuolla Oulun suunnalla. Mutta jäämurtaja viimeinen megalomaanisesta liiganäkosta alkaa olla loppupuolella. Me ollaan esitelty kaikki 14 liigajoukkuetta, poimittu mielenkiintoiset pelaajat, tiukimmat faktat, kaivettu nuoret pelaajat, mahdolliset läpimurtajat ja löyty lopulta meidän ranking tuohon loppuun. Joten ylihuomenna keskiviikkona pamahtaa finaaliuusinnalla Oulun Energia-areenalla Kärpät Tappara, joka varmasti on loppumyyty. Alkaa Kärppien fanimarssilla vaikka millä hommelilla. Alkaa mielenkiintoinen liigakausi todellakin. Ja niin kuin te olette kaikki päässeet kuulemaan, jäämurta, että on yhtä kaveria vahvempi. Meillä on ollut ilo saada Heimo Kaukonen meidän porukkaan mukaan. Joten onko eilen tähän loppuun tämä spektakkelia vielä vai toivotaanko kuulijoille kiitokset ja kuulemiin? 40. liigakausi alkaa. Uudet hienot sivut ollaan saatu, että kyllä koko ajan mennään lähemmäs siihen, että ensimmäinen kiekko putoaa jäähän ja me ollaan nyt valmiita, niin pelaajatkin on varmasti valmiita, niin otetaan tämä kiekkosyksy nyt avosyleen vastaan. Ja olkaa myös tekin valmiina ja mun puolesta todella hyvää liigakautta kaikille kuuntelijoille ja kiekkoystäville ja faneille.